Jäbät ja tunteet. Keskeneräisyyden äärellä kuvittamassa hetkiä maskuliinisuuksista. Uudet jaksot, aiheet ja tarinat. Tämän kauden tarjoaa Oatly, joka yhteistyössä on luomassa meidän kanssa uutta normaalia. Welcome to the process. Tervetuloa rakkaat kuulijat ja tällä kaudella myöskin katsojat. Jäbät ja tunteet kolmostuottarin pariin. Ihana olla taas täällä. Mun nimi on Miro. Meillä on tänään täällä Nosh, Nasim ja Jani Toivola kunnia vieraan. Kiitos, että on tullut. Ilo ja kunnia ja etuoikeus saada sut messiin tähän jäbien keskusteluun. Jos kattoteemana on kolmostuottarilla keskeneräisyys ja maskuliinisuudet 2030-luvulla. Ja lähdetään käymään semmoisia keskusteluja. Meillä on kumppanina Oatly tukemassa meidän keskustelua täällä meidän upealla muutoksen areenalla, joka me ollaan rakennettu tänne yhdessä. Areena vai näyttämä? Kumpi se on? Sano. Tämä on musta näyttämä. Näyttämä? No joo. Keskeneräisyyden näyttämä. Keskeneräisyyden näyttämä. Joka tapauksessa tervetuloa Jani. Mä näen itse sut ainakin niin kuin silleen esikuvana ja kirjailijana, vaikuttajana, keskustelijana ja isänä ja rohkeana jäbäesimerkkinä ja poliitikkona ja taiteilijana ja paljon asioita. Miten sä näet itsesi ja mitä tapahtuu silloin, kun perhot menee kiinni ja sä alat tanssia se himasta tai mitä sä ikinä teetkään, niin kun sä oot yksin, niin millainen Jani on? Keskeeräinen. Ehdottomasti keskeeräinen. Joo. Musta tuntuu, että se on... Mulla on vähän semmoinen olo, että mä oon jollain tavalla aina tajunnut sen, että ei ole mitään sellaista kohtaa, missä asetut johonkin hyllylle ja sit sä vaan sieltä katsot, kun muut keskeneräiset vielä rimpuilee. Että en mä tiedä, mulle se keskeneräisyys on aina ollut myös semmoinen tapa kasvaa. Mm. Että tulee aina joku kohta, missä rimpuilee vähän enemmän ja taas niinku yskii ja tajuu sen keskeneräisyyden, mutta sitten taas kun sieltä menee läpi, niin sitten taas joku puoli itsessä niin kehittyy tai menee johonkin suuntaan. Ja mä koen sen kauhean, mitä mä sanoisin, on niinku kiinnostaa kaikki semmoiset niinku ihmisen rososuus ja haavat ja hetket, kun joku on kaatunut ja noussut uudestaan ylös. Ehkä enemmän kuin se haippi niinku siitä päästä. Onko sun nuoresta asti ollut se, että sä oot pystynyt tavallaan sanoa itsellesi, että mä oon keskeneräinen ja se on täysin ok? Koska jos mä mietin itteen, niin mulla on... Mä luulen, että mulla on mennyt vasta nyt niin kuin vähän aika sitten, tai mä oon niin kuin tajunnut sen, että mä tuun olemaan keskeneräinen. Tai no vähän aikaa on myös niin kuin silleen vaikeasti sanoa, tai niin kuin hahmoteltavissa. Niin, että ehkä niin kuin, siinä vaiheessa, kun mulla alkoi se itsetietoisuuden prosessi silloin joskus 27-vuotiaana, niin silloin mä varmaan ekaa kertaa uskalsin myöntää sen ääneen, että mä oon keskeneräinen ja tuun varmasti ole aina. Tuo on tosi hyvä kysymys. En varmasti ole aina tiennyt ja on todellakin käynyt myös semmoisen vaiheen läpi, missä mä oon niinku yrittänyt löytää sen reseptin, miten musta tulee jotenkin ehjä ja täydellinen. Mm. Tai niinku jotenkin silleen, että käynyt kaiken maailman niinku kirjat ja oppaat ja tavallaan yrittänyt saada sen jutun niinku johonkin boksiin, mutta se aina niinku on ryöpsähtänyt sieltä sit taas jossain kohtaa jotenkin pois. Mutta sitten mulla tulee siitä tavallaan mieleen, että varmaan tiedostamatta mä ajattelen, että vaikka se, että on niinku kuulunut vähemmistöihin tai kokenut lapsena semmoista ulkopuolisuutta, sehän on ollut tavallaan sen keskeneräisyyden kanssa koko ajan elämistä. Ja sitten siitä on niinku oudosti tullut myös semmoinen, mä en tiedä avautuuko sitä niin kuin kellekään, mutta tavallaan semmoinen, että se liittyy siihen, että kun joku kysyy, että no miten sä selvisit, se ajatushan on niin kuin se, että jollain tavalla oli aina se luottamus, että huomenna on niin kuin uusi päivä. Että jollain tavalla sai pidettyä sen niin kuin toivon yllä, että on muita huoneita ja toisenlaisia aikoja ja erilaisia niin kuin rooleja tarjolla. Sehän on myös sitä keskeneräisyyttä. Mä en saatteko sitä yhtään kiinni, mutta... En mä sitä tiedostanut, että se on niinku, et vaikka mua nyt katsottaisi tässä jotenkin vääränlaisena, mä tiedän niinku jossain, että mä oon oikeanlainen myös. Jolloin koko elämä on niinku keskeerästä, että mut et joku päivä mä pääsen huoneeseen, missä muut myös sanoo, että mä oon ihan yhtä oikeanlainen kuin kaikki muutkin. En mä tiedä, saatte sitä. Ehdottomasti. Mä silleen pystyn samaistumaan moneen asiaan itse. Silleen, että kuuluu vähemmistöön, niin mä... Mun kanssa silleen viimeiset pari vuotta mä oon vasta tajunnut, kuin keskeneräinen mä oon. Mä oon ruvunut juhlista tosi paljon myös, koska mä silleen tajun paljon, mulla on niinku liikkumavaraa kasvaa just silleen ihmisenä.
niin mä sille mä saan tosi paljon kiinni ja samaistun moneen asiaan. Mut mä oon kiinnostaa sille, että miten sä puhut tosta niinku toivosta. Mm. Et se on niinku sille miten sä sille tunnet sitä toivoa? Mistä sille aistit ja tiedät oikein, että nyt tässä on toivoa paremmille ajoille? Teillä on tosi vaikeita kysymyksiä. Mä rupesin pohtia jotain itse, koska mä silleen myös elän silleen tosi usein, että kun on vaikeaa, että just silleen, kun on siinä keskeneräisyys, on silleen, että paremmat päivät on tulossa. Mä oon silleen, että aina kohti valoa. Mm. Että se on niinku, mitä mä silleen motivoin itteeni. Mut et mikä se on se juttu, mikä silleen, mistä tunnet se toivoa? Toki se voi olla kauhean monenlaisia asioita. Joskus se on niinku jotain ikään kuin ulkopuolelta, että joku elokuva tai biisi tai jonkun joku, mitä joku sanoo. Mutta sitten se toivo voi myös olla sitä, että on ensin niinku jotenkin tuntuu, että elämä vaikka tökkii ja on vähän semmoinen, että mä en saa niinku henkeä. Ja sitten mä jonain aamun vien mun lapsen kouluun ja mä lähden käveleen sieltä pois ja yhtäkkiä mulla tulee itku. Yhtäkkiä se vaan lähtee ja tulee ja sitten mä tajun, että nyt tässä purkautuu se möykky, mitä mä oon vaikka kantanut 2 viikkoa, niin mulle se on niinku toivon hetki, vaikka se on niinku itku ja se on tavallaan sellainen kipeä hetki, mut siinä on jo se tavallaan, ai niin, että happea onkin enemmän kuin mä taas hetken luulin, että sitä on tosi vähän. Se on se vapauttava hetki. Niin. Tuleeko sulla sellaista, että se meinaa jo tulla, mutta sulla tulee joku semmoinen blokki, koska mä huomaan, että kun mulla tulee semmoinen, niin mulla tulee automaattisesti joku blokki, ei saa itkeä, tyyppinen reaktio. Tuleeko sulla sellaista ikin? Ei kyllä tule. Musta tuntuu, että toi on ehkä ainut lukko, mitä mulle ei niinku ole. Se on enemmän tuntuu, että se on mulle usein sellainen, että se, sit kun se tulee, niin se todella vaan niinku tulee. Ja se on vielä, mä en tiedä miksi, mutta se on tosi usein niinku jollain julkisella tai puoli julkisella paikalla. Okay. Mä usein niinku kävelen. Onko se niinku omissa ajatuksissa vaan? Niin. Sitten siinä on joku semmoinen, että et vaikka sä voit olla monessa kohtaa niinku tietoinen, että mitä ympäristö ajattelee tai kattooks ne. Ja myös kun tekee julkista työtä, niin senkin takia paljon välillä jotenkin kattoo tai miettii sitä. Mutta sitten usein ne itkuhetket on niinku sellaisia, että sitten sitä ei jotenkin ajattele. Ja musta se on ihana välillä, mä tunnistan, että mä näen muita ihmisiä siinä samassa hetkessä. Tietysti, että sä oot jossain kampissa ja yhtäkkiä sä vaan kiinnität johonkin ihmisen huomioon, että sä tajut, että se itkee. Ja sit se vaan kävelee ohi ja sit sä oot vaan silleen, että vau. Wow, että vaikka se on niinku surullinen näky, niin siinä on jotain kauhean toiveikasta myös. Että toi on niinku kauhean inhimillistä, mikä tosta just meni. Mä mietin sitä, että kun Miro sanoi, että sä silloin se blokki edelleen. Mä koen, että mulle ei ole enää. Mä myös niin kun saatan itkeä ihan missä tahansa, jos mulla tulee sellainen olo, että nyt pitää itkeä, niin sit mä annan tulla. Ja se tuntuu yleensä hyvältä. Sori, mä huomaan sen blokin. Mä välttämättä aina mä pystyn itkeä silti. Mutta silloin mä tiedostan, että tossa kohta tulee toi. Jos mä vaikka oon jätkä friendien kanssa, niin ennen mä en ole pystynyt itkeä. Nykyään mä pystyn sen tekemään, koska mä tiedostan, että ei toi haittaa, mä voin mennä sen yli. Miten ne on sulla? No mun mielestä siis, kyllä mä koen, että kyllä mä vielä blokkaan. Kyllä mä, silleen, siis, kyllä mä pystyn itkeä, mutta kyllä mä silleen myös blokkaan aika paljon niitä. Mä väitän, että mä itkisin paljon enemmän, jos mä en blokkaisi. Niin, mutta siis, kyllä mä huomaan, että mä silleen vielä taistelen senkään välillä. Mä en tiedä, mistä johtuu. Et riippuuko se niinku ympäristössä, missä mä oon, vai onko se, niinku, se aihe, syy. Mutta mä just esim. Ilon, että itkee ilosta. Sitä mä blokkaan liian paljon. Että se on oikeesti mun mielestä ehkä magein itku. Tai silleen just mut kerran, että mä vähäkästi kuuntelin musaa maailman pojan kanssa. Sit mä vaan tuijotin sitä. Sit just sehän biisi rupes soimaan, joka saa mut aina tuntee silleen some type of way. Et mut on semmonen fiilis. Ja sit mä silleen katsoin sitä ja mä rupin silleen itkee. Ja sitten se ruvasi niinku nauraa. Se nauraa mulle. Sitten mä ajattelin, että on periaatteessa niinku se, miksi mä itken, että mä oon niin iloinen. Ja mä ajattelin, että okei, että miksi mä itken niinku useammin, kun mä oon hyvä fiilis. Että siitäkin vähän puhutaan musta liian vähän. Että ei se ole aina silleen suru, mistä puhutaan. Tai silleen, miksi itketään. Että miten ilon kyynelee, että annetaanko me niitä tulla. Koska ne on kans tärkeitä ja isoja fiiliksiä, mitä on myös hyvä päästää mun mielestä. On ehdottomasti. Mä luulen, että meillä on ehkä niin kuin myös tosi vahvasti koodattu meihin se, että itku saa tulla
enemmän, tai se on niin kuin, itku on enemmän yhdistettynä siihen niin kuin suruun ja semmoiseen. Et voi olla, että et kun se on niin, kuin niin pienestä asti kitketty tavallaan meistä myös, että senkin takia se tuntuu välillä jopa ihan absurdilta, että itkisi ilosta. Vaikka niin saattaa välillä käydä. Niin, että silleen varsinkin entisen urheilijan, kun miettii. Joo. Että siellä okei, en mä mitään silleen maailmestari ole voittanut, mutta kyllä mä muistan, että tietysti turnaukset pienenä, kun mä silleen itkin ilosta. Mm. Että tuntui niin hyvältä, silleen koko päivä tuntui vaan. Mm. Että ne hetket on, ne on arvokkaita. Mm. Mulla tulee tosta mieleen niinku semmonen, että joskus kun jotenkin jorailee himassa yksin tai laittaa joku biisi, ja sit joskus humahtaa johonkin sellaiseen niinku aivan johonkin mahtavaa, niin silloin mulla tulee välillä itku. Ja siinä on enemmän positiivinen just vire. Tai joku semmonen, niinku, että siihen ei liity mikään semmonen kipu, vaan se on vaan niinku semmonen, että ah vitsi, tää on niinku mahtavaa. Mun saasta mulla tulee oikeesti, mä tiedän, mulla on pari biisiä. Ja haastan, on kaikki silleen afro-biisejä. Mm. Et mä tiedän, jos on kummin semmonen niinku melodia, se on vähän menevää, mutta sit silti sama niinku melodinen, mut melankolinen. Yeah. Mm. Niistä tulee semmonen, että musta tuntuu, mä silleen voin just tanssia. Ja se vie mut ainakin tiettyä hetkeä, missä mä tiedän, mitä musta tuntuu, kun mä kuulin sen biisin eikä kerran tai jotain tapahtuu. Mm. Niin, jakoa jakson jälkeen ne biisit. Mut todella kun mä pääsin soimaan. Jani, pakko kysyä, että tuleeko sulla tommonen fiilis, kun sä oot yleisellä paikalla, tai silleen vaikka jossain, missä tanssit juhlis, päästä semmoseen samaan? Onko se joku semmonen, että onko se niinku häpeet vai mitä se on? Koska mä tunnistan ja mäkin teen sitä yksin, ja silloin mä pystyn tosi vapaasti tanssia, liikkuu ja muuta. Mut sit jos mä oon vaikka tossa nyt alan tanssia, niin sit ei mitään chance, että mä pystyisin silleen pääsee siihen. Niin. Mulla tuli ihan sellainen, että ruvetaan tanssia. Niin. Eikö me lanseroida tästä jäbät ja liikkeet? Niin, on se varmaan useammin niinku privaatti juttu. Nyt kun sä sanot ton, niin mä tajuun. Mut mä tavallaan niin, että ehkä mä osaan niinku yksin enemmän jotenkin olla siinä tai hakeutuu niinku erilaisten tunteiden äärelle. Nyt tulee toiset mieleen, että ei ollut mitään juhlia 2 vuoteen. Mm. Tai niinku jotenkin, että mut on se varmasti niin, että se on joo, ja sit mulla on ollut jotain hienoja semmosia kokemuksia kyllä, mut ne on sit tietysti niinku tiedät sellain, mä olin jollain retriiteillä, missä on vähän niinku sit jotain yhteisiä niinku bile, niinku tiedät sä, että joku semmonen niinku kollektiivinen hipahdus. Niin, niin semmoinen, kyllä, kollektiivinen. Voi olla mitä vaan. Ja sit vaan niinku silleen. Ja mulle ne on usein sellaisia, että mä oon niissä helposti kauhean tietoinen ensin, että mä oon vähän silleen, että ei niinku kyllä irtoa. Että eihän tää niinku jotenkin, että jos mä tais käsiä ravistele. Ja sit seuraavassa hetkessä mä oon siellä ihan silleen, niinku, että sit mä niinku jotenkin. Mut se on makeet, mut monesti me suomalaiset, me ei päästä siihen tilaan niinku muuta kuin sit vahvas humalas. Mm. Et se on vähän, ois kiva päästä. Sen takia sä puhuit siitä kulttuurista, että mitä sä sanoit, juhlittais enemmän. Niin, siis mä koen, että siinä on iso ero silleen ryypätä ja mennä ulos, kun silleen mennä juhliin. Koska mä silleen tiedostan, tää on niin hauska aihe, kun mä just viime viikonloppun olin ulkon pitkästä aikaa, niin kuin bailaan. Ja mä tajun, miten se vapautti mut. Paljon mä olin kaivannut sitä, että mä oon niin bailaamassa ja tanssimassa. Ja silleen, oikein mä ois muutti tanssia, mutta en mä mitään korjata tässä vetää, mut kumminkin, et kun mä oisin tanssilattia silleen, että biisit soi, mä vaan silleen, et se liike, miten vaan se vapauttaa silleen erilaisia fiiliksiä. Okei, totta kai pari lasia tuli otettu, mut silti kun heräs aamu, mun fiilis oli, kun mä oon silleen vapautunut, koska mä oon silleen tanssi on liikkunut, ja mä koen, että se on iso osa niinku mua, ehkä mä siinä kulttuurissa mä oon kasvanut. Niin mä silleen on niinku juhlimisen puolesta isosti. Onhan se niinku yksi tosi iso tapa justiinsa semmoselle self-expression suomeksi. Itseilmaisu. Yksi parhaimpia niin, mun mielestä jopa. Niin, ja no, mäkin oon aloittanut salsan, pari salsan, niin se on aika mieletön. Ja mä oon huomannut siinäkin, niinku, kun pääsee siihen rytmiin ja vapautuu tavallaan sen niinku pyörteisiin, niin se on tosi vapauttava. Niin, kun aistit toi mun mielestä heti jotenkin eri tavalla myös. Et, kuuntelet musaa ja tanssit, ja kyllä, kyllä se tuntuu eri tavalla myös, kun se mä vaan kuuntelen kuulokkeista ja kävelen. Niin, kyllä se on ainakin itse, mä koen, se on tosi tärkeet. Ja just se, monessa on oikeasti tapa ilmaista itteensä. Niin,
kyllä mä sanon, kyllä mä lanseen jotain jäbätä liikkeet. Niin kyllä mä tunnistan, kyllä mulle itselle ehkä varsinkin mä ajattelen nyt viime vuosia, kun lähti politiikasta reilu 2 vuotta sitten, ja sitten se oli aika iso semmoinen käännekohta niin omassa elämässä. Tai oikeastaan vasta kun sieltä astui ulos, niin tajus, että miten tiukas niin kuin prässissä oli ollut, ja että se politiikka on niin kuin tosi tiukasti normitettu maailma, ja pikkuhiljaa sitä oli jättänyt niin kuin tosi paljon puolia omasta persoonasta niin kuin ulkopuolelle. Ja sitten kun astui sieltä ulos, niin olikin ihan jotenkin silleen, että apua, että missä ne kaikki asiat tavallaan on, ja onko ne kadonnut niin kuin jotenkin lopullisesti. Ja sitten nämä vuodet, nyt tässä on ollut sellaista, että oppinut niin kuin vähän niin kuin tutustunut itseensä uudelleen. Niin mulle tanssi ja liike on ollut tosi iso osa sitä niin kuin muistamista jotenkin. Ja se on ihan melkein niin kuin konkreettisesti, että ikään kuin joku elämänvaiheessa niin yhtäkkiä mun niin kuin ääriviivat on niin kuin puristunut niin kuin puolta pienemmäksi. Et mä oon niin kuin ruvennut elämään niin kuin puolet pienemmällä alueella kuin ennen. Niin nyt se tanssi ja liike on ollut semmoinen, että pikkuhiljaa se tila on ruvennut niin kuin kasvaa. Että mulle se on niin kuin, ja itse asiassa monessa semmoisessa elämänkäännekohdassa ollut jotenkin se tanssi. Ei mikään semmoinen niin kuin täydellinen tanssi tai koreografia, vaan se liike ja musiikki ja sit mitä niin kuin sitä kautta jotenkin nousee. Ja sit siinä on ollut ihanaa se, että kun mä menin pitkästä aikaa, kun mä lähdin eduskunnasta, mä menin niin kuin pitkästä aikaa silleen oikein tanssisalille ja niin kuin musat soimaan ja niin se oli vielä itse asiassa semmoinen, me tehtiin semmoista yhtä projektia, ja Ima, jos tunnette Ima Iruseen, niin sitten Ima oli vähän niin kuin auttamassa mua, että jotenkin miettii, että mitä voitaisiin tehdä. Mua jännitti ihan hulluna. Jotenkin vielä, että Ima on niin kuin siinä, joka on tanssi ja koreografia. Että mä en niin kuin tiedä pysty. Se oli ihan kuin mä olisin seissut jollain semmoisella kielekkeellä, että mä en niin kuin uskalla hypätä. Ja tota, no sitten vaan jotenkin Ima laittaa sen musan ja jotenkin, että nyt vaan ruvetaan niin kuin liikkuu. Ja sitten yhtäkkiä niinku 3 minuutin jälkeen niin vaan semmoinen, niinku, ihan kuin olisi lähtenyt joku semmoinen niinku, tiedätkö, ylimääräinen kerros niinku pois, ja sitten yhtäkkiä vaan se kaikki alkoi niinku muistua mieleen tavallaan. Ja yhtäkkiä niinku ne liikeradat rupesi niinku kasvaa, ja siinä tuli kyllä pieni itku myös. Ja se oli jotenkin ihana hetki niinku se, että miten, jotenkin miten niinku sitkeä ihminen on, tai silleen kestävä kun parhaassa tapauksessa, että se jotenkin herkin osa niin kuin meissä säilyy, vaikka olisi missä ravistelussa ja niin kuin tulee turpaa ja kaikkea, niin se jossain siellä voi olla. Ei aina, mutta jos hyvin käy. Niin, ja toisaalta aika pelottavaa, että kuinka kestäviä me ollaan, että kuinka pitkälle voi mennä ennen kuin palaa siihen. Niin, tavallaan totta, ainakin itse tunnistaa niin, sitä, joo. Koska on myöskin ollut sitä, että ei ole pystynyt ja sitten on taas löytänyt liikettä, koska meillä jää niin kuin tunteet kehoon erilaisiin lukkoihin. Ja kaikkea, että sitä pystyy purkaa sitten niinku tanssimalla. Mä huomasin sen, kun me alettiin puhua jäbien kanssa, niin se alkoi toimia mulle semmoisen, että mä niinku vapauden, ja mä pystyin myöskin alkaa liikkua eri tavalla. Ja niinku ilmaisen itteeni monella eri tapaa, niin ne on yhteydessä vaan. Meidän koko kroppa toimii ketjun. Niin se vaan menee. Ja toi oli mielenkiintoista sanoa, että sun piti niinku löytää itsesi uudestaan, ja ne sun niinku, koska mä koen, että mäkin oon käynyt elämässä tommosen vaiheen, että on niinku kadottanut jo niin kuin tietyllä tapaa itsensä, ollut niin kuin tosi kaukana siitä ihmisestä, joka haluaisi tai jonka tunsi joskus ja tavallaan ties, että niin kuin, vitsi, mulla on niin kuin tää luonteenpiirre ja tää, mutta ne on jotenkin nyt niin kuin painettu jonnekin tuonne tosi paljon niin kuin syvälle tai sivuun musta ja mä en pysty niin kuin tuomaan niitä esiin. Ja se on aika niin kuin hirveetä. Se on ihan niin kuin tosi niin kuin hirveän tuntusta, että ei pysty olemaan niin kuin kokonainen. Tuohon, niin mistä sä sain niinku rohkeutta sit rupea olemaan oma itseäsi? Koska kaikki on painettu alas, niin mistä sä et sen rohkeuden? No mä luulen, että mun kohdassa on ollut vaan silleen, että on ollut vaan jo niin huono olla. Että ei ole enää mitään muut vaihtoehtoa kuin niinku tulla tai tehdä mahdollisimman paljon sellaisia asioita, että voisi olla taas kokonainen itsensä. Ja ehkä kokonainen, niin mutta mitä meinaa kokonainen? Jos me ollaan keskeneräisiä, niin missä vaiheessa me ollaan kokonaisia? Toi on hyvä kysymys. Mutta ehkä mä tarkoitan siis sitä vaan, että niinku, no, jos, kun säkin nostit, Jani, myös noin vähemmistöasiat, että sä kuulut niinku kans ja itsekin vähemmistöön kuuluvana, niin tiedän, niinku, että se saattaa olla, kun joutuu tavallaan mukautuu siihen porukkaan. Ja sä oot puhunut kans tosi paljon siitä, että oot ollut niinku ainoa huoneessa. Ja musta tuntuu, että mä oon ollut niin monesti kans ainoa huoneessa, varsinkin nuorempana. Ja vasta niinku tälleen aikuisiällä niinku
mä oon löytänyt niitä huoneita, joissa niinku mä en ole enää ollut ainoa. Mm. Ja musta tuntuu, että tolla tavalla, tai tota kautta mä oon niinku, piilottanut niitä osia itsestäni ja niinku työntänyt, painanut niitä joitain osia itsestäni ja mun persoonallisuudesta. Mm. Eikö periaatteessa tarvinnut niinku ympärille ihmisiä myös? Ja semmoisen ympäristön, missä on sun, missä koet olevasti niinku samoin kuin muut. Sitä ja ymmärrystä ja tietoa niinku näistä asioista. Ymmärrystä. Niin mä ajattelisin jotenkin, jos mä peilaan omaan kokemukseen, niin mä ajattelen, että se oli hyvä kysymys toi, että ikään kuin kokonainen ja sit mikä sen suhde on siihen keskeneräisyyteen. Mm. Niin mulle se kokonaisuus olisi sitä, että mä uskallan astua kokonaisena ihmisenä huoneeseen vaikka. Mm. Erittäin hyvin sanottu. Ja samalla mä oon keskeneräinen. Se on niin kuin sitten minä olen keskeneräinen. Mutta jos mä en saa niin kuin tulla, siitä tulee se kipu, että mä en saa olla kokonaisena omana itsenäni. Jep. Että tää puoli musta ei saa näkyä tai nämä ajatukset. Koet sä vielä, että semmosia huoneet on? No mä ehkä peilaan siihen politiikkaan, että se oli tosi vahvasti niin kuin sellainen maailma. Mutta normiarjessa. On semmosia, kyllä mä koen, että semmosia tiloja on. Mulle se ei ole välttämättä sitä, että ihmisten täytyy olla samanlaisia kuin minä. Mm. Joo, niin. Mutta se liittyy semmoiseen sallivuuteen tai uteliaisuuteen tai semmoiseen, että tila, joka toivottaa niin kuin kaikki tervetulleeksi tai niin kuin mahdollisimman jotenkin matalat kynnykset. Niin siitä musta tulee jo se semmoinen, että nyt mä uskallan vaikka ainakin kokeilla niin kuin uusia huolia itsestäni tai yrittää tuoda itseni enemmän kokonaisena. Koska musta tuntuu, että niinku mussakin on vielä semmoinen pieni, mä nyt kutsun tätä semmoiseksi suojamekanismiksi, mutta jos mä näen, tai mä astun semmoisiin tiloihin, että mä en ole ihan varma, että voiko mä tulla tänne kokonaisena, niin mä eka vähän niinku kokeilen silleen, että kuinka niinku täysin oma itteni mä voin olla, ennen kuin mä sit tuun kokonaan esiin. Sellaisena kuin mä oon. Niin, mä sanonkin, koska taas tulee tähän mun lempilause, että me itsehän ei vaan soperu, niin, kun mä tuun johonkin paikkaan. Että se mun, hyvin sanottu, että kun tulee keskeneräiseen, silloin sä tulet niinku kokonaisena. Mutta mä oon silleen jotenkin kääntänyt se, että se ei voi olla aina niin, että mä teen sen työn. Mm. Että se, jotenkin, että se paikka, missä mä oon, on jotenkin silleen mulle sopiva. Tai silleen, mä koen, että tässä maailma, missä me ollaan nyt, tähän maailmaan, mihin me ollaan menossa, kuka ei tiedä mistään mitään, niin kyllä mä koen, että se vaatii kaikki niin kuin yksilötasoa paljon enemmän. Mm. Että luo semmosia tiloja kaikille. Että ihminen voi tulla sille periaatteessa kokonaan, eli keskeneräisenä. Kyllä. Ehdottomasti. Just toi, sä sanoit mun mielestä kaksi, tai niin kuin pari tosi hyvää pointtia justiinsa siitä, että sen ei pitäisi olla vaan sun työ, vaan se pitäisi olla kaikkien työ. Niin, tavallaan niin. Tehdä sitä. Kaikkien niin kuin tavallaan edellytys, että jokainen tekisi töitä sen eteen, että me yhdessä kaikki voitaisiin olla ja normalisoitaisiin sitä erilaisuutta ja voitaisiin olla yhdessä kunnioittain toisiaan. Niin mä oon ehkä itse jopa tajunnut sitä niin kuin poukkoille liikaa, mutta jotenkin nyt kun on päässyt taas tekemään vaikka taidetta ja teatteria, ja sitten mä jotenkin ajattelin, että nyt mä pääsen tänne niin kuin vapauteen, että politiikka oli ahdas ja tiukat normit ja nyt mä menen tuonne taiteeseen ja sitten ollaan niin kuin tosi vapaasti. Ja sitten mä tajusin, että täälläkin on niin kuin tosi, jos mä ajattelen, niin kuin, että mä menen sinne, niin kuin, tai että mä menen johonkin näytelmään ja mulla on niin kuin rooli X, niin tosi helposti myös mulla on vaikka mielikuva, että se rooli on vaikka valkoinen. Ja sitten se rooli on niin kuin heteromies. Okay, no silloin mä en voi niin kuin lähteä itsestä, vaan mun pitää olla eka jotain muuta. Mä en tiedä, saatte se niin kuin, että mä oon melkein niin kuin tajunnut, että näyttämöllä tai elokuvissa hyvää näyttelemistä on myös tietynlaiset sukupuolistereotypiat. Mm. Että onko ne oikeasti niinku aitoja niinku löydettyjä standardeja tai hyvää näyttelemistä, vai lähteekö se vaan siitä, että me on totuttu, että vaikka kun miehisyys esitetään tietyllä tavalla, niin se on itsestään selvästi hyvää näyttelemistä. Ja saatteko kiinni? Joo. Ja sitten kun tulee joku, joka rikkoakin vaikka sukupuolirooleja, niin me ei nähdä siinä sitä samaa mestaruutta, koska se on jotenkin niinku outside the box. Se ei niinku, kun meillä on se joku tietty käsitys, niin se ei niinku tue sitä. Niin. Ja sen niin, takia se on out of the box. Niin, jotenkin. Ja mä oon puhunut tästä nyt muutamien näyttelijöiden kanssa, vaikka niinku homomiesten kanssa, jotka sit helposti on, niinku, että monella on se kokemus, että
että kun sulle tarjotaan rooli, niin sun pitää eka niinku jotenkin, että yrittää esittää niinku heteroa. Ja sit hirveän helposti tulee joku, että se on niinku jotakin tiettyä. Vaikka, että se voisi lähteä ihan tästä samasta olemuksesta. No joo, tää meni vähän sivuun. Mistä johtuu? Ollaanko siellä maailmassa niin lähellä sitä asiaa, että sinne tullaan vähän sokeiksi? Ikään kuin, että ollaanko siellä taiteessa, niin kuin, vai mistä se johtuu? Mä ajattelen, että se on vaan kans yhtä lailla maailma, jossa on ollut tietynlaiset normit. Tietynlainen perinne on syntynyt, vaikka käsitys, että tämä on hyvää teatteria, näin tätä tehdään, tai tämä on hyvä näyttelemistä. Ja ne on niinku rakentunut sen ajan käsitysten mukaan vaikka, että meillä on miesnäyttelijä ja naisnäyttelijä, ja mies on tämmöinen, nainen on tämmöinen. ja sitten ne, niinku, niin, ne on ollut vaan tosi paljon kapeammat, ja sitten ne on jotenkin vaan niinku säilynyt siellä hengissä tosi niinku pitkään. Tosi kärjistetysti, jos me vaikka katsotaan 5 vuotta tai 3 vuotta takaperin, että ketkä jako oskareita, ja niinku, ketkä ne oli ne siellä, ihmiset siellä raadissa, niin siitähän ne tosi nopeasti näkee sen, niin, että mistä, millä silmillä sitä katsotaan, että mikä on hyvää näyttelemistä. Tai. Niin sitten se oli vaikka ihana tähän rinnastukseen, mä näin just West Side Storyn Savoy-teatterissa, suomalainen produktio, niin ne oli kästänyt sen ikään kuin silleen välittämättä, että mitkä on ollut ne alkuperäiset roolit, mitä on sitä miestä. Niin siellä oli ihan mielettömiä niin kuin yhdistelmiä, että yhtäkkiä se jengin johtaja, toisen jengin niin kuin liideri ja se, joka niin kuin tappaa lopulta jonkun, niin se olikin tosi feminiininen hahmo. Mutta se ei ollut mitenkään silleen, että ollaan nyt tosi erikoisia, vaan se oli vaan niin kuin näyttelijä, joka lähestyi sitä. Niin kuin, ja se oli ihan silleen, mä olin ihan silleen, että mulla tuli niin kuin puolet lisää tilaa. Että niin kuin, että aivan, että kuka se on niin kuin sanonut, että se pitää olla niin kuin tietynlainen, että jenginjohtajana aina niin kuin jotain tiettyjä elementtejä. Niin, näinkin voi olla. Niin. Niin, kai se on perustunut siihen, että myös sellaista niin kuin heikkoutta ei voi näyttää, jolloin silloin siellä pidetään sitä maskuliinista kuvaa. Se pitää esittää niin kuin semmosena. Mutta mikä on vähän muuttumassa, onneksi. Kyllä. Niin kuin viimeinkin. Miten me muutetaan sitä? Keskustelemalla. Luodaan sellaisia tarinoita, jos meillä on semmoisia loppuja, missä voi olla feminiininen sankari teatterissa tai mitä ikinä se on, taiteessa, musiikissa ja erilaisia näyttämöjä. Käydään semmoisia keskusteluja, missä meillä on erilaisia utopioita siitä, mitä tulee tapahtumaan. Ja vaikkei se tulisi tapahtumaan nyt saman tien, niin sit meillä on jo tarinoita, joita me niinku kerrotaan eteenpäin esimerkiksi. Ja myöskin pitää ottaa vastuu sit niinku sellaisten ihmisten, jotka on ollut siellä päättämässä asioista, niinku valkoiset ihmiset muun muassa niinku itseni mukaan lukien, niin ei, siis mä myönnän silleen, että en mäkään ollut kauhean tietoinen asioista hiton pitkään. Mä oon pienestä kaupungista itse kotosi ja silleen, nyt kun mä oon ollut esimerkiksi tässä mukaan, niin koko ajan silleen lisääntyy ymmärrys siitä, että miten meidän maailma toimii. Keskustelemalla, oppimalla uutta, ottamalla vastuuta ja jos tekee virheet, niin pyytää anteeksi, mutta silleen, että uskaltaa puhua niistä. Ehkä silleen niin kuin pikkuhiljaa, päivä kerrallaan ja askel kerrallaan. Mä en tiedä, miten sä hait takaa, mutta... Ei siis, ei ole mitään oikeaa väärää, mä oon kuullut, mitä mietit, sä olet silleen upea puheenvuoro. Mutta jotenkin tosi paljon niin korostuu, että mitäs kun me puhutaan niin silleen, niin rohkeudesta ja uskaltamisesta. Niin miten se, niin kuin, mitä Jani sulle esim. Rohkeus on? Mä näen taas, että Jani on ihan super rohkea. Niin semmoinen, mikä on rohkeus? Mikä silleen, koska... Tulee ehkä ekan siitä niin mieleen, että musta se liittyy siihen samaan kokonaisena niin huoneeseen astumiseen. Et mä muistan vaikka tietyssä kohtaa nuoruutta, että kyllä mä oon niin kuin, että kun jotenkin ihmiset kysyy, että no miten sä selvisit tai miten sä oot uskaltanut tai... No ensinnäkin mä ajattelen sitä rohkeudesta, että jos sitä liitetään muhun, niin mä ajattelen, että eihän sitä ihminen ja varmaan kukaan meistä ikään kuin tee asioita ajatuksena olla rohkea, vaan se on enemmän vaan sitä, että yrittää niin kuin pysyä hengissä tai pysyä itsensä mukana tai... Niin kuin tiedät sä, saada happea, ne on niin kuin tavallaan sellaisia, että se on enemmän, no, tossa, niin kuin, että se ei ole niin kuin jotenkin, että nyt mä hyppään niin kuin korkeimman hypyn, vaan niin kuin, että jos mä en hyppää, niin mä jään jalkoihin. Tai jos mä en hyppää, niin mä en saa happea ja mä masennun ja mä kuolen. Niin kuin, tavallaan silleen, että se enemmän se driveri on niin kuin tavallaan se oma elämä vaan, okay, että tässä pysyy jotenkin sen perässä. Mä sanoinkin, mutta mä kysyin oikein asia, mitä on rohkeus sulle? Vitsi, mä en tiedä miksi mun tuli intuitiivisesti vaan mieleen, niin kun, koska mä tykkäsin myös tosi paljon siitä puheesta, minkä Brené Brown pitää. Niin, niin kun on se, niin kun,
tai se myi mulle sen ajatuksen siitä, että rohkeus on myös niin kuin haavoittuvaisuutta. Kyllä. Mm. No. Rohkeus. Pitkä puhe, vaan rohkeus on silleen heittäytymistä ja silleen, että laittaa itsensä likoon niissä asioissa, mitkä kokee itsensä tärkeäksi. Ja mä en todellakaan aina ollut rohkea. Nykyään mä koen, että mä oon silleen kerännyt rohkeutta ja edelleen silleen kerään puhun niistä asioista, mitkä mä koen, että pitää heittäytymistä varmaan. Itsensä likoon laittamista. Ja just heikkouden myöntämistä myös. Mut ehkä jos jos mä mietin sitä, että miten mä näen rohkeuden nuorempana ja mitä mä näen sen nyt, niin on se niinku muuttunut aika isosti. Miten sä näet sen nuorempana? No kyllä se nuorempana oli se, mitä, niinku, mitä oli syötetty, että et tavallaan ei pelännyt mitään, uskalsi niinku jollain tapaa tehdä semmosia vähän vaarallisiakin asioita, oli niinku semmonen niinku vähän jopa macho ja niinku vähän semmoinen, että et kukaan muu ei myöskään niinku olisi uskaltanut tehdä niitä juttuja, niin silloin sä olit rohkea. Sitä se oli mulle nuorena. Mm, sä mietit, Jani, siis no esimerkki, mitkä sä annoit, se on paljon silleen, niinku, että tähän sellaista niinku selviytymistä, tästä rohkeudesta, että uskallanko mä hyppää. Tai silleen, että mä oon mietin kanssa paljon tota. Onko silleen, koska mä koen, että mä ehkä enemmän näen rohkeuden, miten Miro sanoi. Että sille ilmaista itsensä ja tekee taas mitä itse haluaa. Onko tää silleen, se on mitä mä näen. Joo, et, eikä ne musta välttämättä sulle toiseen tietysti. Ei millään, joo. Mä koen tässä vaan silleen, miten itse näkee sen. Sitä mä tykkään kysyä, koska mä koen, että silleen asiat niinku sanalla on niinku iso merkitys, mutta se voi nähdä silleen monen eri tavalla. Mm-hmm. Ja mä koen, että muussa on kanssa muuttunut silleen ehkä lapsuudesta, nuoruudesta miettiä, että okei, että onko mä nyt se, joka tekee tän ja silleen. Mm-hmm. Mut nyt mä koen, että se on myös vielä sitä, että uskon, että mä tehdään niitä asioita, mitä mä haluan tehdä. Niin. Silloin mä koen, että mä oon silloin rohkea. Jep. Mulla tuli äsken tosi jotenkin väläyksen mieleen, kun mä jotenkin rupesin miettimään, että no ketä mä nyt ajattelen, että on rohkea. Niin kuin, että jos mä ajattelen niin kuin sitä kautta. Niin tää on niin kuin just nyt syntynyt ajatus, mutta siis mä muistan jotain vuosia sitten, voi olla tosi yllättävää, mutta mä olin Cheekin konsertissa stadionilla. Ja mä en ollut mitenkään silleen fani, mä olin jotenkin ajautunut sinne ja sit mä siellä niin kuin katon sitä. Ja mulla tuli sitä keikkaa katsoa semmoinen olo, että hän on tosi rohkea. Mutta se ei liittynyt niinku jotenkin siihen uhoon tai johonkin, niinku että nyt tää on niin isoa. Vaan sit mä niinku tajun yhtäkkiä, että toi ihminen on tosi haavoittuvainen. Että se tuo 50 000 ihmisen eteen sen niinku väittämän maailmasta. Niinku tavallaan sen, että musta se on sit vielä toinen asia, että mitä me ollaan mieltä siitä hänen väittämästä. Tai halutaanko me yhtä paljon ilotulitteita. Mutta mä haluun, niinku, että mä niinku pystyin silti näkemään, että toi on myös haavoittuvainen. Mm. Vaikka tässä on tosi paljon tätä kaikkea pintaa, niin moni ei uskalla niinku tuoda sitä omaa väittämäänsä maailmasta esiin. Mm. Ja mä näen nyt ihmisen, joka niinku uskaltaa. Se oli jotenkin jännä, koska se tuli itselle tosi puskista. Että se ei ollut, niinku, että mä olisin välttämättä laittanut häntä siihen kategoriaan. Mm. Mutta yhtäkkiä mä vaan niinku näin sen, että ei hitto, että Et toihan on niinku tosi pelottava hetki tuoda silleen, että näin mä tän teen. Todellakin. Mä haluun noin pommit tonne ja ja niin rohkeet myöntää tässä, että dikkaa Cheekistä. Se teki sen ensimmäisen. Vähän yllättävää. Joo. Mun mielestä toi on hyvin sanottu, että ja mä mietin tätä niinku rohkaisun voimaa. Koet sä, että sä rohkaiset ihmisiä paljon? Mä tiedän, se on vaikea ehkä itse niin, vastaa. Siis kyllä mä varmaan, että jos mä nyt peilaan sitä, että vaikka mitä ihmiset mulle sanoo, tai minkälaisia viestejä saa, niin joo. Ja usein mä luulen, että mun kohdalla se niinku liittyy sellaiseen juurikin siihen, että niinku on näyttänyt aika paljon sitä keskeneräisyyttä ja semmosia hetkiä, kun niinku kaatuu tai asiat ei ole niin helppoja, niin sitten sen vaikka ihmiset on kokenut jotenkin puhuttelevaksi, tai sen kautta tajuu, että niin siihen on niinku kynnys niinku näyttää asioita, että se ei ole niinku itsestäänselvää, että kaikki ei elä semmoisessa elinpiirissä, mihin siihen on lupa tai sitä sallivuutta, tai ne ei ole koskaan niinku saanut sitä tietoa tavallaan, että näinkin voi niinku toimia. Ja mulla se liittyy myös siihen niinku miehenä olemiseen, että mä jotenkin tosi kauan katsoin itseäni niinku sen jotenkin, tai aina oli jotenkin
asemoi itsensä niin kuin siihen rooliin, missä ajattelin, että mä oon niin kuin tämän miehenä olemisen nyt jotenkin ulkopuolella, tai miten mä nyt saisin itteni muutettua, että mä kelpaisin tai mahtuisin tai niin kuin näin. Ja nyt tuntuu, että viime aikoina se on niin kuin kääntynyt. Mä kirjoitin siitä mun vikas kirjaskin, että yhtäkkiä niin kuin musta tuntuu, että vaikka mä olin siellä ulkopuolella, niin mä sainkin kasvaa ehkä aika vapaampana kuin moni muu mies. Ja vaikka siellä ulkopuolella liittyi kipua, niin siinä oli se vapaus, missä mä sainkin vähän niin kuin testailla kaikenlaista ja värittää ikään kuin yli. Että nyt mä niin kuin saatan katsoa montaa miestä, joka edustaisi mulle semmoista maskuliinisuutta, joka on joskus mä oon kokenut alistavana. Ja nyt mä saatankin katsoa niin kuin toisinpäin, että ei vitsi, että toi ihminen ei ole niin kuin saanut lupaa tai tietoa. Mm. Se ei niin kuin päässyt semmoiseen paikkaan, missä se voisi päästää vaikka tosta jutusta irti ja kokeilla jotain muuta. Ja mä en sano, mä en halua, se ei ole niin kuin semmoinen holhova ajatus, vaan se on niin kuin vilpitön ajatus. Empaattinen ajatus. Niin, se on niin kuin jännä, miten se yhtäkkiä alkoi muuttua se asetelma. Tuli vaan kuin joku sanoi tosta, että... Mä koen sen rohkaista aika paljon. Ja mä muistan ikuisesti... Meidän tapaamme, tai siis me ei edes tavattu, mä olin autossa mun ihan niin lapsuuden ystävän kanssa, tosi läheisen ystävän kanssa, mä ajettiin keskustassa. Sitten se näki sut, sä heit pysäyttäkää auto. Mm-hmm. Ja Dave sitten meni niin kiittää sua, että sä oot niin kuin rohkaissut sitä. Ja sitten tuli auto, ja sit mä silleen, se kertoi silleen, että vitsi, että Janne on ollut mun silleen himmeä esikuva. Että se on silleen tumma jäbää politiikassa. Mä olin, että okei, okay, että tuntuu, kun joku rohkaisee sua, että et sä oon tehnyt päätöksiä, mä huomaan, sen perusteella, että sä oot katsonut sua ylöspäin. Ja se on niin kuin, siinä on suuri voima. Ja mä koen, että se rohkaisemisen kulttuuri, sitä pitäisi lisätä täällä. Että se on mun mielestä, se on eri asia, ehkä tukeminen, sä oot ehkä vielä enemmän silleen lähellä sitä asiaa, mutta silleen, mä koen, että sä oot rohkaista ihmisiä, kenen kanssa tästä edes kovin lähellä. Tosi pienen teolla. Ja se merkitys on tosi suuri loppupeleissä. Et mä koen ite, mä oon kaivannut ehkä silleen rohkaisua nuoremmalla. Toi hyvä sanavalinta, musta toi rohkaisu. Tää jotenkin se on niinku... Joo, et mä koen, että mä oon silleen kaivannut sitä, ja mä nyt huomaan, että mä teen sitä paljon myös mun duuneissa. Just sen takia mä koen, että ite on puuttunut sitä, että moni on rohkaissut tekemään asioita. Ja se rohkaisemme ei ole aina silleen myöskään sanoa asiat silleen kivalla tavalla. Että väliin se voi sanoa myös silleen, että se vähän tuntuu pahalle, mutta sitten huomaa, että okei, että siinä voisi vaan rohkaisi mua tekemään asioita. Niin, ei, se sai vaan mun puheenvuoron. Ei, musta on tosi, niin kuin tosi hyvä näkökulma. Ja mä ajattelin, että joskus se niin kuin on tosi samaa mieltä ja sitten... Että se on usein aika, se on yllättävän pienet asiat, mitkä on todella pienet asiat. Sä voit antaa. Ja mä niinku uskon paljon semmoiseen ketjuun, että jos jokainen antaa niitä pieniä, niin sitten me kaikki ollaan niinku enemmän kannateltuja vähän niinku koko ajan. Kun sitä joutuu jotenkin itse ehkä jossain, että kohta miettii, että kun oli tavallaan, että tekee julkistyötä tai oli vaikka poliitikkona tai jotenkin, että ja tapas paljon ihmisiä, sitten sä tajut, että mä en voi niinku kantaa kaikkia näitä tyyppejä mukana, ketä mä vaikka tapaan jossain koulussa jotain nuoria, ja sitten sen alle meinas eka jotenkin vähän silleen niinku luhistuu, että et en mä saa näitä tyyppejä enää mun päästäkään, että nyt niiden tarinat on niinku tullut muhun, että mitä mä niinku teen. Ja sitten yritti kääntää sen niin, että no se mitä mä voin tehdä, että mä panostan näihin kohtaamisen hetkiin. Että se on niinku ratkaisevaa se, mitä mä olen silloin, kun se tyyppi tulee, että arasti sieltä vaikka, että moi, ja sit se ei sano mitään sen jälkeen, se vaan jää siihen niin kuin, niin se, että mä kannan sen tilanteen ja annan jotain siinä, sit mä lähden pois, mutta siinä on niin iso, niin kuin paljon voi tapahtua jo siinä, ja sit toivottavasti tulee joku toinen, joka tarjoaa sille sen seuraava hetken, tai kelle vaan meistä. Tämä oli tosi mielenkiintoista, mitä sä sanoit, koska nyt kun sä sanotit sen noin, mä muistan kans sellaisia hetkiä, että on tavannut, ketä on kattonut vähän niin kuin ylöspäin. Ja ne on toiminut samalla tavalla. Että ei ole ehkä itse pystynyt sanoa sille niitä asioita, mitä olisi ehkä toivonut, mutta se ihminen otti justiinsa siinä tilanteesta sen vastuun, että se oli silleen, että se näki mut ja se kuuli niin kuin sen yhden lauseen, mitä mä sille sanoin, ja sitä kautta rohkaisi mua. Mä jotenkin... Me kaikki halutaan tulla nähdyksi. Hyvin sanottu, se näki mut ja kuuli mut. Joo. Se on oikeasti... Se on hänessä. Mutta mäkin koen, että mä olisin
toivonut, että mä olisin saanut ihan pikkasen vielä enemmän rohkaisua niin kuin, asioihin, mitä mä tein. Koska musta tuntui, että mä vedin aika silmät, tai laput silmillä niin kuin, tosi pitkään silleen, että mä vaan seurasin, niin kuin, mitä muut teki ja yritin pysyä niin kuin, mukana, kun että mä olisin kuunnellut itteeni ja seurannut niitä omia tarpeita ja haluja. Mut ehkä just se, että ei ollut myöskään niin kuin, semmoista niin paljon niitä ihmisiä, jotka olisi rohkaissut niitä, niin kuin, niitä omia tarpeita ja haluja kohtaan, niin sen takia sit veti niin silmät lapuilla. Kyllä se, tai silleen, mä koen mua rohkaissut tosi paljon mun perhe. Mut muu ympäristö ehkä ei ole silleen aina ollut, kun mä koen sanon silleen eri asioilla silleen kannustava kuin olla rohkaiseva. Et, niin, mun mielestä rohkaisu ainakin olisi itse tarvinnut paljon enemmän. Ja sen niinku huomaa jotenkin, että kun on myös niinku mulla lapsi, niin et paljon haluaisi niinku rohkaista sitä tekemään asioita. Et se jotenkin itse on huomaa se ehkä semmoinen kipupaikka, mikä on ollut nuoruudesta. Mikä yrittämässä silleen välillä paikata nyt tässä hetkessä tekemään sitä muille. Joo. Mulla on ihan sama. Mäkin yritän mahdollisimman paljon. Tehdä sitä. No mut sitä te ootte tehnytkin ainakin meitsille. Kiitos siitä. Ja mä tehdään sitä myös. Nyt, siis tätähän me tehdään tässä näin, niin kuin, että ehkä se johtuu sitten meille, jos sellaista keskustelukulttuuria on ollut hirveästi meidän vanhemmilla tai niissä porukoissa, missä me ollaan oltu, ei ole ollut sitä rohkeutta olla haavoittuvainen, että pystyisi syntyä semmoinen keskustelu, josta pystyy sitten, koska mä huomaan semmoisia kohtia, missä mulla tulee silleen, että mun tekisi mieli sanoa mun friendille näin, mutta en mä viitti osoittaa, koska se on vähän noloa tai heikkoa. Sanoa sille se kaunis juttu tai se, joka niinku nostaa sen. Mutta jos mulla tulee se, niin mä sanon. Ja sit rohkeutta voi mun mielestä löytää myös silleen auttamisen ja palvelun kautta. Et esimerkiksi kun mä oon 5 vuotta sitten ollut tuossa naapurissa niinku masentuneen asunut Töölössä ja niinku kärsinyt siitä, niin mä olin silleen, että vitsi, että jos mä pystyn joku päivä tästä puhumaan, mä en missään nimessä puhuisi tästä ikinä missään, mutta jos mä pystyn puhua ja auttaa, niin hitoja ja se nyt 5 vuotta siitä eteenpäin, niin mä oon löytänyt sen rohkeuden, mitä mä en edes tiennyt olevan olemassa. Nyt me pystytään puhumaan sit niinku avoimesti niinku arkipäiväisen asian, mikä se kuuluisikin olla. Mutta kun se ei ole ollut sitä itselleen, niin sitten on niinku kärsinyt siitä, niin sen takia vaan kiitollinen, että pystyy käymään näitä keskusteluja. Sieltä löytyy rohkeutta eri muodoissa, ja just niin kuin Janikin on sanonut, että semmoisista paikoista, missä ei uskoisi sitä olemaan, niin yleensä sit sieltä löytyy. Ja sitten sieltä löytyy se toivoa ja iloa ja kaikkea tällaista näin. Niin ja no, tää on tämmöistä loputonta fanitusta, joka on sanottu jo moneen kertaan, mutta kyllä te edustatte mulle kaikki rohkeutta. Ja niin kuin on sanonut, no ehkä nyt on uusia kuulijoita, jotka ei ole kuullut mun aikaisempiin vuodatuksiin, mutta silloin kun teidän podcast tuli, oliko se sitten viime vuonna? Tänä vuonna. Niin, joo. Kyllä. Näin olin, se aika vaan rientää. Mä siis Punkaharjulla meidän mökillä hiihdin loputtomia kilometreisiä metsässä ja kuuntelin Jävät ja tunteet -jaksoja. Ja itkin ja haukoin henkeä ja hymyilin ja uudistuin. Niin kuin ihan oikeesti. Ja te teitte juuri sitä, eli te niin kuin rohkaisitte vaikka myös minua kuulijana. Asioista voi puhua näin. Näinkin voi puhua. Tänkin voi sanoa ääneen. Näin voi olla muiden miesten kanssa. Tai niin kuin, ettehän te tehnyt sitä niin kuin tosi paljon. Ehkä se linkkautuu siihenkin, kun sä kysyt, no mitä sitten, tai vai sä kysyit sä, että mitä me voidaan sitten tehdä tai millä. Niin kyllä mä jotenkin ajattelen, että sillä puheella ja tarinoilla, tai niin kuin nimenomaan sillä puheella, niin kuin jotenkin, ehkä vielä niin kuin suomalaisessa kulttuurissa, jossa jotenkin olla aika piheä niin kuin sanojen kanssa helposti, tai jotenkin kasvettu sellaiseen, että niin kuin kauhean tarkkaan pitäisi aina miettiä, ja sitten vasta sanot, kun oikeasti tarkoitat, tai jotenkin silleen, niin kuin, ihan silleen, että mitä hemmettiä, että lisää sanoja, ja niin kuin, ennemmin liian suuria sanoja, tai jotenkin silleen, että tai eihän ne voi olla niin kuin liian suuria, jollain tavalla. Mä ostan tämän. Ei ne voi olla. Kiitos niin kuin siitä, että se on ollut tosi mulle myös henkilökohtaisesti. Ja koin silloin myös, että mä muistan siellä Punkaharjun metsästä, että kaikki, että nyt niin kuin koko Suomi näiden niin kuin kuulokkeiden äärellä. Tämä on niin kuin tärkein keskustelutyyli, mitä meillä on. Että sitten ehkä se vielä se haaste on välillä se, että kuka kuuntelee. Niin kuin tietysti tavallaan, että
miten me niinku löydetään, missä se puhe on, ja sitten ylipäätään maailmassa, jossa on paljon toisaalta puhetta, että meillä on myös kyky kuulla, jotta meissä voi niinku tapahtua jotakin. Ja mä peilaan tätä niinku siihen politiikkaan, koska silloin vaikka kun mä kuuntelin teitä, niin mä mietin tosi paljon politiikkaa, niitä ikään kuin vallanhuoneita ja sitä sellaista. Täällä ovat ne ihmiset, jotka ovat niinku päässeet tänne ja onnistuneet, ja nyt he ovat viisaita ja he täällä niinku muuttavat maailmaa. Onko siellä tilaa tunteille? Niin, ja sitten mä mietin kuunnellessa, että en mä kuule niissä huoneissa mitään tämmöistä puhetta. Eikä siinä maailmassa ole mitään vaadetta puhua asioista tällä tasolla. Ei ole mitään vaadetta niin kuin henkilökohtaisesti kasvaa tai ymmärtää. Tai ei ole samanlaista painetta niin kuin kuulla, että mitä sä sanot, ja sitten mä muuttaisin mun tapaa vaikka olla tässä. Vaan se on vaan tosi paljon sitä, että näillä normeilla toimitaan ja niin kuin piste. Että siellä tosi vähän se niin kuin rohkeus olisi haavoittuvuutta. Vai ikään kuin rohkeus on sellaista hyvää peluruutta tai niin kuin quick moves tai uusi voitto hinnalla millä hyvänsä. Mua kiinnostaa, että miten sä tuommoisessa huoneessa sen käytit sun tunteit, muuttaksesi asioita. Käytit sä? Ja kyllä mä käytin, joo. Siis vähän varmaan vaihtelevalla menestyksellä. Sitten väliin ne tunteet jäi jonnekin sisään myllään, kun tuntui, että ei niille ole tilaa siellä. Tai ei ole paikkoja, missä niitä voi jakaa. Vaikka mä ajattelen, että sä oot sen tinkityössä koko ajan niin kuin ihmiselämän äärellä. Mutta sitten siinä on niin kuin aika vähän tilaa niin kuin tavallaan niille tunteille, mitä kaikkiin ihmiselämiin tai tarinoihin liittyy. Mutta sitten aina kun siinä oli mahdollisuus totta kai, niin sille on niinku tarinallinen ihminen, että sitten mä yritin jotenkin ehkä löytää niitä tarinoita ja sitten mahdollisimman paljon puhua niitä niissä huoneissa, missä mulla oli mahdollisuus. Ja myös tajus, että täällä ei ehkä kauhean moni kerro tarinoita, että ehkä se on joku tapa myös niinku pysäyttää ihmisiä, ihan vaan valita vähän toisenlaisia sanoja, koska se on myös maailma, jossa on tosi niinku hirveän helposti, että eka ollaan vaikka huolissaan niinku nuorista. Ja se voi alkaa jostain kauhean vilpittömästä, mutta sitten nopeasti sen ympärillä alkaa kerätty sanasto. Ja kun poliittinen sanasto, millä puhutaan näistä nuorista, joista ollaan huolissa, niin sitten pikkuhiljaa niin karisee se henki tavallaan niin pois. Mutta sitten se saattoi olla vaikka, mulla tulee mieleen semmoinen, vaikka että muhun otti yhteyttä tämmöinen transmies, joka kirjoitti mulle silleen, että hän kirjoitti mulle sähköpostia. Mä olin sinä päivän jossain lehdessä puhunut jotakin translaista ja niin kuin sen edistämisestä ja transihmisten oikeuksista. Ja hän oli samaan aikaan sairaalassa ja hän oli just käynyt läpi niin kuin elämänsä isoimmat ikään kuin sukupuolen korjausleikkaukset ja makasi siellä niin kuin sairaalavuoteella. Ja hän kirjoitti sieltä mulle sähköpostia, että luin tämän sun haastattelun ja mä oon nyt täällä sairaalassa ja sun sanat tuli niin kuin tosi tärkeäseen hetkeen, että mä oon aika yksin ja mua pelottaa. Ja hän jakoi sitä omaa tarinaa, ja siinä lopussa sanoi, että jos sulla on aikaa ja haluut, niin tuu käymään. Sitten mä olin vähän silleen, että apua, että onkohan tämä edes totta. Tai niin kuin, että se oli niin silleen suora kutsu, että mä makaan niin kuin tosi haavoittuvaisena täällä niin kuin sairaalassa, ja minä kutsun sinut niin kuin vieraan ihmisen tänne. Ja se ei ollut mikään haasto, vaan mä koin, että se oli vilpitön niin kuin kutsu. Ja sitten muistan, kun mun eka ajatus oli, että mä oon niin kuin kansanedustaja, että en mä varmaan niin kuin voi mennä. Niin kuin vähän ikään kuin, että olisi joku sääntö, että eihän tää niin kuin, ei näin saa tehdä. Että kansanedustajan kuuluu jotenkin täällä niin kuin puhua tai niin kuin olla jossain suojassa. Mutta sitten mä vaan, että ei vitsi, että nyt tässä on niin kuin tää kutsu, että nyt mä vastaan. Ja sitten mä niin kuin yksi ilta silleen kädet hiessä siellä kävelin niin kuin sairaalan käytäviä ja yritän etsiä sitä oikeat huonetta. Siellä yhdessä huoneessa hän on. Ja niin kuin, ja sit meillä oli se kohtaamisen hetki, missä hän niin kuin kertoi sitä omaa storiaan, ja olin tietysti tosi kiitollinen, että hän niin kuin uskalsi tavallaan näyttää itsensä niin haavoittuvalla hetkellä niin kuin mulle, tuntemattomalle ihmiselle. Ja tämän pitkän storin pointti on se, että sit mä menin takaisin seuraavan päivän eduskuntaa, ja mulla oli aika toisenlainen tarina kertoa, minkä mä toin sinne huoneeseen. Ja muistan ikuisesti se huoneen, missä mä sen kerroin. Ja miten eri moodi siellä huoneessa oli. Ja mä jotenkin haluaisin ajatella, että joku siinä huoneessa niinku muuttui. Että se ei ollut enää vaan translaki tai... Tää oli nyt pitkä tarina. Miten sä veikkaat, että onks niinku... Siitä on kuitenkin jo pikkasen aikaa, kun sä olit. Niin luulet sä, että
tunteilla on ehkä enemmän tilaa nykyisin eduskunnassa, vai onko se vielä niin, niin kuin semmoinen asia, että ei. Ja sitten ehkä koet sä, että, tämä on jatkokysymys, koet sä myös, että mikäli niillä tunteilla olisi tilaa, niin voitaisiin harrastaa parempaa politiikkaa. Isoja kysymyksiä. Kyllähän nyt varmaan semmoista pientä muutosta tapahtuu niin kuin koko ajan, mutta kyllä mä uskaltaisin edelleen väittää, että ei semmoista, että kyllä mä niin kuin vielä luulen, että mä sen maailman aika hyvin niin kuin tunnen, että mitä se oli silloin reilu 2 vuotta sitten ja mitä se on niin kuin nyt. Mutta varmasti se niin kuin pikkuhiljaa muuttuu, mutta sitten se ei ole myöskään sellaista, musta se ei ole vaan ikä. Että se ei ole vaikka niin, että no nyt kun tulee nuoria edustajia, niin sitten sinne tulee automaattisesti enemmän niin kuin inhimillisyyttä. Että kyllä ihmiset voi olla aika kovis mankeleis pyörineet, vaikka ne olisi tosi nuoria, tai niiden käsitys politiikasta on niin kuin tietynlainen, joka on sitten enemmän ehkä se mulle niin kuin sellainen vanhempi tapa tehdä politiikkaa, ja siinä ei välttämättä ole kauheasti enempää sitä, sitä niin kuin, että se on niin kuin silleen sellainen kovempi käsitys, että politiikka on tätä, ja meillä on nämä ideologiat, ja sitten me täällä taistellaan, ja se kuka voittaa, niin sitten se nyt kähtää niin kuin eteenpäin. Yeah. Ja mä jotenkin toivoin koko ajan, että sinne löytyisi enemmän semmoista common ground, tai niitä jaettuja tunteita, ja kykyä niin kuin asettua toisen niin kuin asemaa. Ja mä näen, että se on tosi tärkeetä. Yeah. Niin kuin, ehkä enemmän jotenkin sen, että se kehittyy se systeemi. Että se on musta ollut aika staattisessa tilassa niin pitkään. Ja se ei ainakaan ole parantanut meidän suhdetta siihen maailmaan. Sen verran staattisesti, että siellä on nyt kokoontumassa tuhansia huolestuneita nuoria, että aika alkaa vähän niin kuin loppua, että sen takia pitää puhua ja jotain pitää silleen tapahtua, että paine tulee eri suunnista nykyään. Mun mielestä hyvä niin, että säkin oot sanonut siitä, että se järjestelmä tekee vähän niin kuin itsensä kaltaisen, kun sinne menee. Mikä ikin tavallaan se olisi se lähtökohta, niin muutos on vähän niin kuin hidasta siinä mielessä. Voisit sä nähdä ittees vielä vai onko se ihan niin kuin? En mä tiedä. Se on kauhean surullista sanoa, tai niin kuin, että nautin niin kuin tämän hetkisestä vapaudesta. Ja sitten samaan aikaan se on niin kuin tavallaan, että se on tosi tärkeä paikka. Ja munkin aika siellä oli tosi arvokasta, se ei ole niin kuin sitä. Se on kauhean ristiriitainen se tunne. Että koen, että siellä maailmalla voi olla henkilökohtaisesti aika kova hinta, ja samaan aikaan se on niin kuin yksi tärkeimmistä paikoista, missä pitäisi olla, ja toivottavasti tosi monenlaisten ihmisten. Mutta oikein on hyvä pointti, mitä sä sanoit, että jotenkin sä lausuit sen hyvin, että miten se maailma myös alkaa kun muuttaa sua, tai sä hirveä, että kyllä mä tunnistan myös itsestä, että en mä ole vaan niin kuin silleen hyvis, joka katsoo, että mikä siellä oli huonosti, vaan kyllä mäkin niin kuin tunnistan, että miten helposti tietty asema tai jotkut asiat, mitä sulla on, niin että sulle myös tulee semmoinen suoja. Tai yhtäkkiä se kynnys, että sä joudut kilvottelemaan koko ajan niin kuin senkaan myös, että, tai kilvottelemaan, mutta jotenkin silleen, että mikä se oli se alkuperäinen syy, miksi tänne niin kuin tultiin, ja ettei se kallistu sille puolelle, että mä rupean varmistelemaan niin kuin omaa paikkaani tai oman paikan jatkuvuutta, vaan miten mä aina uskaltaisin ottaa sen riskin, että nyt kun mä sanon tämänkin asian, niin tämä kaikki voi niin kuin loppua tähän. niin sitä työtä pitäisi uskaltaa, mikä musta liittyy tähän myös niin kuin elokapinaan ja kaikkeen niin kuin siihen asioiden niin kuin akuuttiuteen. Mm. Että sen talon ulkopuolella on helpompi ajatella tai nähdä se, että no asiat ottaa aikansa ja nämä on pitkiä prosesseja. Ja niin kuin, se on niin kuin turvallisempaa sanoa se sieltä kuin sit jostain muualta. Joo. Sä oot vapaa. Tai yleensä mä puhun tosi paljon siitä itselleni niin kuin pääsisälle, että oikein, että mun pitää olla niin kuin vapaa kaikista kahleista ja muiden ajatuksista ja muiden oletuksista ja odotuksista. Mikä on sit, milloin teillä on sen fiilis, että olette vapaat? Milloin sulla on sen fiilis, että olet vapaa? Kesällä. Tämä kesä oli mun vapauden kesä ihan ylivoimaisesti. Mulla ei ollut sille mitään velvoitteita. Mulla ei ollut somea käytössä. Mä olin mökillä, mä voin hyvin. Mä olin niin kuin tärkeä ihmisen kanssa. Mulla ei ollut sille mitään paineita oikeastaan mistään. Tosi vapaassa tilassa, vapaudessa. Se on niin kuin se, että saa toteuttaa itsensä ja olla ikään kuin, niin kuin ilman mitään raameja ja rajoja, silleen, että olla turvallinen sen kanssa. Et ei tarvi olla mitään. Silloin mä oon ainakin itse aika
vapaa ja vapaudessa. Oi, aika silleen hyvin kiteen, että niin. Mä rupesin itse miettimään, että milloin mua fiilis, että mä oon niinku vapaa. Mm. Niin, musta tuntuu, että mun se jotenkin vaatii, että mä oon jotenkin mun ajatukset ei ole semmoisessa asioista, jotka häiritsee mua. Että musta tuntuu, että mä oon niinku kesken päivän silleen tunnin, kaksi silleen, mä oon fiilis, että mä oon vapaa. Että se ei tarvitse olla mitenkään pitkä ajanjakso. Että mä yritän silleen arjessa löytää siinä hetkiä, mä koen olevan niinku silleen vapaa. Ja mä koen nyt aika usein niinku taistelen sen kanssa ihan niinku arkipäivässä. Ja mä tosiaan fiilisäkin, että musta tuntuu, että mä oon vapaa, että mä en missään kahleista. Niin, että sen takia mun tuo mieleen, että mikä on silleen vapaa, mistä tietää, mistä se tuntuu, kun on vapaa. Miten asin? Mulla on niin paljon ajatuksia, että siis no, mä ehkä lähdin miettimään sitä kahdelta kantilta. Toinen on se, että ehkä vapaus sellaisista niin kuin, vapaus ehkä sillä tavalla, että mä teen tietoisesti mun omat päätökset. Mm. Et esimerkiksi mulle ei niin kuin, tuu sitä, että vitsi, et, niin kuin, nyt rupeaa tuntua siltä kehossa, että tarvii kofeiiniä, että esimerkiksi haluaa sitä, tai sitten, että okei vitsi, nyt niin kuin Instagramissa mä en ollut 2 tuntia, niin mun pitää nähdä, mitä siellä on, tai että joku tai että mulla olisi jotain semmoisia duties, niinku velvoitteita, mitä pitäisi tehdä. Mut sit toinen tapa, miten mä lähestyin tätä mun päässä, oli se, että mä koen, että silloin mä oon myös vapaa, kun mä pystyn olemaan mahdollisimman rehellinen itselleni siitä, minkälainen mä oon. Joo. Monta ajatusta. Mulla tulee eka tää nyt tavallaan kauhean semmonen hevi, mutta miten mä niin jotenkin sanoisin? Joo, kyllä mä saan tosta niin rehellisyydestä. Siis mä niin ehkä sanoisin jotenkin näin, että mulla itsellä oli monta vuotta semmoinen salaisuus, että, tai monta vuotta, mutta jotain vuosia, että mulla oli taloudellisia ongelmia, tosi isoja, jotka vaan kasvoi tavallaan. Ja mä oon tosi monessa asiassa niin avoin ollut, ja se on niin oma tapa olla elämässä. Mutta se oli jotenkin semmoinen asia, mitä mä en kertonut kellekään. Ja se möykky vaan niinku kasvaa ja se paine, niinku, että mä todella tajusin sen, että mitä se myös tarkoittaa, kun joku voi vaikka rahaongelmien takia päätyä johonkin itsemurhaan. Että se semmoinen, niinku, että se häpeä, että siihen liittyy niin semmoinen niinku valtava umpikujan niinku loputon semmoinen, ja sä et niinku pääse sieltä ulos. Ja no sit mulla niinku monen asian kautta se kupla tavallaan puhkes, ja mä tulin sieltä ulos, ja mä kerroin läheisille. Ja se oli niin vapauttavaa, se oli niinku niin. Ja se taakka niinku tavallaan hävisi sillä hetkellä, kun sen asian sanoi ääneen. Ja toki tämä dynamiikka on niinku monessa, kaikessa salaisuudessa varmaan. Eikö se avoimuus se, on niin, vähän niin kuin se velka ei ole, niinku, että se salaisuus on paljon painavampi kuin se velka. Ja se salaisuus oli se, mistä tulee se häpeä, mistä tulee kaikki. Ja sitten kun sanoo se jonkun asian ääneen, niin sitten sitä asiaa pystyy niinku pilkkoon. Ja se on mulle vaan niinku edelleen semmoinen, että mä melkein joka päivä jossain kohtaa, niinku, että vitsi, mä oon niinku vapaa, että mulla ei enää sitä salaisuutta. Vaikka velanmaksus menee vielä aikaa ja kaikkea, mutta se on niinku tosi, niinku, tää on nyt tämmönen eka asia, mikä tulee vaan niinku mieleen, että mä mietin sitä vapautta. Ja se liittyy siihen, että ei tarvii semmoista niinku häpeää kantaa tavallaan. Siis mä en tietenkään, mulla ei ollut niinku niin, mulla ei ollut ikinä mitään semmosia velkoja, mutta mut mä oon niinku. Mutta mä ehkä tartuin tuohon häpeään ja sitten ehkä niinku siihen, että mulla oli mun, just ennen kuin mä olin valmistumassa, niin mulla oli kans niinku rahaongelmia silleen, että tilillä oli 30 euroa rahaa ja oli niinku vuokrat, mitä piti maksaa ja muuta. Ja sitten niinku, se oli se häpeä siitä, että ei pysty niinku maksamaan niitä velkoja tai ei pysty näkemään ystäviä, koska ei ole rahaa vaikka kahviin tai mitään muuta, niin se on aikamoinen. Ja mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa silloin, kun mennä niin kun sossun luukulle ja pyytää sieltä rahaa. Ja mä muistan, kun mä menin sinne, niin sen häpeen tunteen, mikä mulle tuli. Vaikka mä tiesin, että niin kun tää ei ole periaatteessa täysin mun vika, koska mä oon melkein niin kun korkeakoulututkinnon käynyt ihminen ja mä oon hakenut paljon töitä, mutta mä en ole vaan saanut.
ja nyt niin kuin mä oon päätynyt tämmöiseen tilanteeseen niin kuin ilman tai niin kuin vasten tahtoani. Mut mä muistan, kun mä menin sinne ja mä niin kuin kerroin niille mun tilanteen ja näin, niin se hävetti ihan hirveästi. Ja kun mä niin kuin tulin siitä ulos, niin mä vaan niin kuin sieltä niin kuin Kelan toimistosta, niin mä vaan toivon, että kukaan ei niin kuin näe mua. Mm. Mikä sun fiilis oli sen jälkeen? Kun sä tavallaan pystyt puhua siitä ja hakea apua. No tää on varmaan joka kerta, kun mä sanon tän niin kuin julkisesti missään, mutta... No sanotko joku Suomelle vaan, ei se haittaa. Kuuleeko Suomi? mut ehkä niinku... Mut sä oot puhunut tosi paljon häpeästä ja siitä tunteesta. Mun mielestä siitä olisi vielä tosi mielenkiintoista jutella lisää, koska mä luulen, että meillä kaikilla on ollut tosi paljon niinku häpeän tunnetta läpi elämän erilaisilla tavoilla. Ihan liikaa, mutta mun on pakko sanoa tuohon talousjuttuun vielä, että siitähän ei puhuta myöskään, että se on rohkeet jäbiltä puhua. Ja mulla ei ollut ihan tollaisia tilanteita, mutta on ollut talouden kanssa huono tilanne. Niin silleen, se on kyllä mentaalisesti silleen, tosi ahdas paikka olla. Mm. Ja se, että pääsee sieltä ja pystyy puhumaan, niin on tosi iso. Ja mä uskon, että sitä on tosi monilla. Ja se häpeä, mikä siihen liittyy, on niin iso. Niin Kaarle Hurtik puhui siitä ihan älyttömän hyvin, että miten sen koko perspektiivi muuttui silloin, kun se oli rahavaikeuksissa ja oli oikeudenkäyntejä. Mm. Se näki maailman ihan toisella tavalla. Se on ihan toinen todellisuus. Karvasuus. Mutta joka tapauksessa niin... Pitäis puhua enemmän noin. Kuuleeko noi. Suomi? Mut niin, puhutaan sit häpeästä, vaikka niin tota, miten se on niinku värittänyt sun tarinaa? Milloin sä koit ekan kerran häpeätä ja miten se on niinku? Helppo kysymys. Niin. Ne oli pakko kysyä, kun mä ite haluan kertoa omaa. Niin. Varmista vaan, että Suomi kuulee. Niin kerron tässä. Siis joo, kyllä se on niinku ollut läheinen ystävä häpeä. Ja kyllä se on semmoinen, minkäkaan edelleen niinku kamppailee. Ehkä mä ajattelin, että nyt mä oon niinku semmoisessa kohtaa, että mä aika usein tunnistan se häpeän. Mä en niinku säästy siltä, mutta mä tavallaan kun se niinku astuu sisään, niin mä tavallaan jo tajun samaan aikaan, mitä tapahtuu. Kun ennen se häpeä oli semmoista, että se vaan niinku vei mennessään ja sitten se johti erilaisiin asioihin niinku elämässä tai... niinku sit niinku pitkiinkin polkuihin ja nyt on niinku sille että nyt myllertää, mut nyt mä niinku tajun, että toi häpeä ja sit niinku 3 tunnin päästä mua ei enää myllerrä. Ja se on enemmän semmoinen joku mikä menee niinku läpi, mutta totta kai siis varmasti sillä tavalla homous, että mä oon ollut pieni poika, joka on tunnistanut, että tykkää muista pojista ja sitten mä oon tullut heti tietoiseksi, että on jotain, mikä ei saa ikin nousta niin kuin pintaan. Ja tämän piilottaminen menee niin kuin kaiken edelle. Ja siitä ei seuraa muut kuin kamalia asioita ja ongelmia. Niin siihen liittyy tosi paljon häpeää. Ja se liittyy omaan kehoon sitä kautta, mitä mun keho haluaa. Se ei saa haluta näitä asioita. Mun keho ei saa niin kuin kokea viettämystä tonne suuntaan. Jos se ei saa kokea... No miten mä suojaan sen siltä, silloin mä yritän olla niin, että se mun keho ei tunne mitään. Sitten mulla on jo häpeä, niin kuin koko se seksuaalisuuden niin kuin alue on vaan niin kuin sellaista, minne ei saa tavallaan astua. Sitten se liittyy jo yhteyteen muihin ihmisiin ja tunteisiin. Että kyllä sitä niin kuin aika pitkän polun niin kuin joutui tavallaan käymään sen kanssa. Ja sitten, niin. Mitkä on ne työkalut, missä niin kuin... sit oppinut. Niin, no se on toimii. Niin, siis varmaan se mulle totta kai sitten mun niin kuin lahja oli että se että mä pääsin muuttaa New Yorkiin kun mä olin 20. Ei ole niin kuin täydellinen paikka New Yorkkaan, mutta kyllä siellä niin kuin avautui monta lukkoa, että tavallaan vaan se että pääsi fyysisesti paikkaan missä ne asiat olikin näkyviä. Mitä sä kannoit omassa identiteetissä ja sieltä tuli tavallaan se lupa. Että näitä ei tarvisikaan piilottaa. Ja oli se sun tyttöystävä silloin vielä? Oliko niin? Joo, oli. Oli. Joo, mä muutin New Yorkiin ja sit mä rakastuin semmoiseen siineen, tanskalaiseen tyttöön. Oltiin tosi ihastuneita. Mut sit jotenkin siinä kävi niin, että sen siine aika... Me tavattiin melkein heti, kun mä olin muuttanut. Ja sitten sen siineen, sillä tapahtui jotain siellä himassa Tanskassa ja sen pitikin muuttaa takaisin Tanskaan.
Sitten me oltiin tosi heartbroken, mä saatoin sen lentokentälle ja me itkettiin koko se matka ja jotenkin me ajateltiin, että me ollaan niin kuin meant to be ja sitten mä vaan, että kyllä me niin kuin taistellaan, että jotenkin me tämä suhde niin kuin pidetään elossa. Ja sitten siinä lähti yölennolla JFK:ltä kohti Tanskaa ja sitten mä vein kotiin ja itken koko matkan kotiin ja sitten mä herään seuraavana aamuna tähän kouluun. Sitten mä niin oikeasti kirjaimesti siinä koulumatkalla, mä yhtäkkiä silleen, että mitä miehiä täällä on. Siis mä yhtäkkiä mä näen vaan kaikki ne miehet siellä kadulla ja mä oon silleen, että mä haluan noita miehiä. Ja että mä haluan sanoa sen ääneen ja että I'm gay. Ja en mä tiedä miksi se niin meni näin, mutta se tapahtui niin yhdessä yössä. Totta kai sit se sisäinen ikään kuin tuottaa se ulos, niin siinä meni vielä aikaa. Mutta se itselle tavallaan se, että nyt mä en enää esitä, että mä en näe, mitä mun ympärillä on tai mitä se mus herättää tai mihin mun silmä haluaa täällä jotenkin niin kuin hakeutuu. Niin se oli varmaan se eka askel. Ja on sitten sen jälkeen aina sit piti kertoa äidille ja taas piti itkeä ja sitten äitikin itki ja äiti sanoi, että kaikki on ok. Ja kaikki on ok ja taas oli enemmän vapaa-oloa. Että kyllä se, ja mulle se avoimuus on aina myös liittynyt, että mä koen, että se on myös sellaista irtautumista siitä häpeästä, että puhuu itse niinku sitä omaa elämää auki. Mä koen, että se on paras niinku työkalu, se avoimuus. Ite huomaa se. Mm. Ja mä koen olevan avoin, kyllä mä silleen tiedän, että mä olen silleen ihan täysin avoin ihminen. Mutta mä en tiedä, onko se silleen salaisuus, kun puhutaan silleen paljon häpeästä, silleen vähän liittää niinku salaisuuksia, että kantaa jotain salaisuuksia itse, että ei mitään kerro muille. Niin. Mä tiedän, onko se niin häpeä? Onko se häpeistyt asioita vai eikö sit halua vaan näyttää nyt puoli itsestään? Mä luulen, että se on varmaan myös osittain, no riippuu varmaan tosi paljon siitä, että mikä se puolisussa on, mitä sä niinku salailet. Että just heti, jos se on siitä niinku normista poikkeava, niin sen takia sä sitä myös niinku salailet, koska sä luulet, että muille se ei ole ok. Niin. Silloin sä periaatteessa sanot, sun onni on toisten ihmisten käsissä. Niin, ja ehkä niinku ne normit on ollut niin vahvat ja niin pitkää, niin ehkä sen takia me koetaan, että ne on niin isoja salaisuuksia, mitä meissä on, jotkut tietyt asiat. Ja just ehkä me pelätään myös pahinta siinä, että miten niinku muut ajattelee sit meistä. Niin. Niin, siis upea tarina. Ja silleen 20 vielä. Mä siis mä oon ite piilotellut kans. Mä oon siis niinku biseksuaali tai panseksuaali, biseksuaali. Mitä se nyt haluu sanoa, nehän kuuluu tavallaan vähän niinku samaa. Ja, eli sukupuolelle ei ole väliä ja mä oon siitä puhunut aikaisemmin avoimesti ja nykyään pystyn puhumaan ja se helpottaa tosi paljon, koska on niinku ikään kuin elänyt piilossa ja sit kun menee johonkin, niin sit aina vähän piilottelee sitä eri tavoin. Niin sit kun sit pystyy olemaan avoin, niin sit se on vaan paljon helpompaa. Mutta toi on kyllä hullu, että miten yhdessä yössä niinku voi tapahtua tommonen muutos. Pitää olla nyt varmaan, niin kun menee nukkuun yöllä. Niin. Mitä mut, näkee huomenna? Mut siis mäkin, siis mä rakastuin tossa kesällä naiseen ja silleen on tapailu miehiä. Mut mun elämä on värittänyt siis häpeä ihan hirveästi, koska mulla on ollut kokemuksia molempien sukupuolien kanssa. Ja silleen, se on aika, niin se voi määrittää silleen elämää. Tosi paljon, että sille peittää niin kuin loputtomiin asti sitä niin kuin kaiken, se menee kaiken yläpuolelle, mikä on ihan turhaa. Sen takia myös haluan niin kuin puhua siitä, että pystytään puhumaan tästäkin. Niin ja se on ehkä vielä haluan itsekin sanoa, että se ei ole semmoinen, että sit kaikki oli niin kuin taivasta. Että kyllä mä huomaan, että mä edelleen vaikka mä luulen, että se oma polku että on juuri sellas, että mun niin kuin semmoiset heikot häpeän kohdat on vaikka oma keho. Ja varmaan tietyllä tavalla sen seksuaalisuuden äärellä. Siinä on aina se häpeä niin kuin liepeillä. Ei niin, että se estäisi mua enää niin kuin tekemästä asioita, mutta se on niin kuin mukana siellä. Mm-hmm. Tai se voi tosi helposti, joku ihminen voi herättää mussa vaikka turvattomuutta. Mm-hmm. Ja sitten se häpeä tulee takaisin. Ja sitten mä en yhtäkkiä luotakaan intiimistilanteeseen enää itseeni. Tai taas mä menen siihen Kelaan, että jos mulla olisi toisenlainen keho, niin sitten mä olisin varmaan haluttavampi. Tai niin kuin, mitä se ikin tavallaan onkaan, että kyllähän se on semmoinen, mä ajattelen, että se niin kuin jättää sillä tavalla jäljet, että ehkä sitten ei koskaan sille ihan jotenkin niin kuin vapaudu, mutta se on siellä jossakin sitten. Se onkin tosi ohjaava.
tunne. Ja siis se liittyy ihan kaikkeen muuhunkin. Kyllä me koetaan häpeet oikeastaan ihan mistä vaan syömisestä. Niin, kyllä. Kyllä se ohjaa meitä aika monessa asiassa. Sano vaan. Ei kun mulla tuli vaan jotenkin tosta vapaudesta mieleen, tää nyt vähän niinku poukkoilee. Mut sit mä jotenkin katoin niinku tätä teidän niinku meininkiä täällä. Niin tää on musta niinku vapautta myös mulle. Tai sellaista, että myös et jotenkin mä niinku näen, että te ootte niinku, no vaikka nyt mies oletettuina luonut itsellenne tällaisen niinku yhteisön ja niinku maailman ja, tai jonkun, mistä te, niinku, mistä te voitte yhdessä käsitellä asioita ja sitten ehkä viestiä jotain siitä jakaa niinku uloskin päin. Niin se on musta suurta vapautta. Että te ootte tavallaan niinku poistanut sen jonkun esteen, että te ette voisi vaikka miehinä kokoontua näin yhteen ja tehdä tätä matkaa ikään kuin yhdessä. Ja mä koen, että mulle ei vaikka ole ihan sellaista miesten yhteisöä, jos mä voisin tehdä tällaista samanlaista niin kuin matkaa. Tervetuloa. Mulla on yksi, niin. Mä oon vähän jo silleen kattanut, että mihin mä niin kuin asetun tänne. Mä vaan tiedän, mikä se mun talentti on, kun mä näen, että nytkin joku tuo piirtää ja kaikkea. Että mitä mä niin kuin... mä voin tanssia joku teoksen aina keskustelusta tai tehdä tanssivideon. Mut tietysti, että se on niin kuin suurta vapautta, niin kuin, että joo. Se on niinku tosi iso jotenkin. Onko vapaus vähän niinku silleen, Ingi sanoi, että onni on semmonen, että sä et voi ikin silleen periaatteessa olla onnellinen, mutta se ikin on sitten myös kokonaan vapaa. Se ikin sitten jahtaa onnea. Onko se semmonen niinku saavutettava tila? Niin, onko se saavutettava tila? Niin. Hyvä kysymys. Ehkä se on vähän sellaista vaihtelevaa. Mulla tuli jossain vaiheessa, kun joku puhui, niin mulla tuli mieleen, että mä omaa arkea yhdistän tällä hetkellä tosi vähän vapautta. Niin kuin juuri se, että se aina, aika. Mulla on aika paljon velvollisuuksia ja mulla on aika paljon töitä ja mulla on niin kuin niin mä en vaikka tällä hetkellä koe, enemmän koen ehkä, että on aika paljon kahleita tai sellaista, niin kuin, että miten mä saisin enemmän niin kuin tilaa, mikä kuitenkin kans musta liittyy siihen vapauteen. On siis henkistä tai fyysistä tilaa. Nimenomaan just se, että se voi olla henkistäkin, että me valitaan ne omat vankilat, mitä me piirretään niin itsellemme tonne, niin se voi liittyä siihenkin. Tosi hyvin sanottu. Ehkä nopeasti vielä vähän tässä sivuttiinkin sitä, mutta jotenkin mä huomaan, että varsinkin semmoisissa pienemmissä jutuissa, ehkä niin kuin isommissakin, niin tosi useasti, jos me myös tuodaan itsemme tosi haavoittuvaisesti esiin ja sanotaan se asia, niin se niin kuin justiinsa tuo sen vapauden tunteen ja se häpeä poistuu tosi nopeasti, kun sä itsekin tuot sen niin kuin normaalisti esiin. Ja sä et niin kuin tuo sitä silleen kainostelemalla tai jotenkin silleen, niin sit tosi nopeasti semmoisesta tilanteesta, minkä sä koet, että on voinut olla että siinä häpeän tunnetta on saattanut nousta, niin sitä ei nousekaan. Tykkäätkö puhua rakkaudesta? Joo, tykkään. Niin, sä teit kirjankin siitä. Niin, tein joo. Niin, tosi hyvä. Sä itse asiassa just, mä luin muutama kappaleen tänään siitä, niin sä oot kyllä taitava kirjoittaa. Kiitos. Se on hieno luettava. Onko se sun paras väylä ilmaista itse? Mikä on sun paras? Tai silleen, mikä koet omakseksi? Mä koen, että se on mulla aika vielä uusi väylä, mutta kyllä mä koen siinä paljon vapautta. Ja sellaista. Se on jotenkin semmoista että se on jotenkin aika oma, että nyt mä saan niinku itse päättää, mitä mä niinku sanon. Mä olisin varmaan laulaa, jos mä osaisin laulaa, mutta kun se ei ole mahdollista, niin mä ajattelin, että kirjoittamisella mä voin luoda sen samalla jotenkin, että siinä on se pelko, että nyt mä niinku tuon, että näin mä tässä ajattelen, mutta siinä on niinku, sinne mitään välikäsiä, niin se niinku tuntuu myöskään hyvälle ja että löytää semmosia. Mut rakkaus, niin, joo. Niin, se oli vaan jotenkin aihe, mikä on pyörinyt niin kuin monella tavalla jotenkin mielessä viime vuosina. Mulla se ehkä toi kirja lähti niin kuin sellaisesta ajatuksesta, että jotenkin mä mietin semmoista, niin kuin, että minkälaista on elää niin kuin miehen kehossa niin kuin ylipäätään. Et mä ajattelin, että sitä mies juttuu niin kuin kehojen kautta, että mitä kenenkin keho niin kuin on käynyt läpi tai mitä arpia tai asioita ja kohtiin niin kuin kukin kantaa niin kuin jotenkin siinä omassa kehossa. Ja sehän on aika semmoista herkkää ja pehmeätä ja semmoista, niin kuin, että saaks mä tulla lähelle ja koskea tai voit sä kertoa niin kuin tosta arvesta. Ja sit mulla tuli semmoinen olo, että se ei niin kuin liity, että se hirveän helposti ei liity, että mies on semmoinen niin kuin puhuva pää
ja sillä ei olekaan kehoa, tai sitten se keho on vaan jotenkin voimakas tai niin kuin suorittaa, tai sitten se mies ei tunne sitä kehoa niin kuin yhtään, että se on ihan silleen, että en tunne oikeaa enkä vasenta. Jos mä ajattelen semmoista yleistä niin kuin keskustelua, ja että olisi kiva, että näkyisi enemmän sitä niin kuin mieskehojen erilaisia sävyjä, ja musta siihen liittyy paljon semmoista herkkyyttä, haavoittuvuutta, ja niin sit, sitä jotenkin sit lähti tutkimaan niin kuin sitä omaa kehoa. Mä aika paljon mietin oman isyyden kautta, että kun mä oon syntymästä asti ollut mun tyttären kanssa, ja mä en ole niin kuin synnyttänyt häntä, mutta mä oon kantanut häntä yksipäiväisestä alkaen, niin kuin kannatellut, pitänyt niin kuin elossa, ja kantanut huolet, pelot, ilot, surut, niin kuin kaiken, että se näkyy mun kehossa, että mä oon pitänyt jonkun elossa 7 vuotta. Mut sit musta tuntuu, että isyydestä ei niinku puhuta vaikka silleen. Se mä voisin puhua siis kokonaan se kuukauden. Mut silloin on kiinnostaa, että miten sä osaat hellyyttä isänä? Niin, koska mä koen silleen, että se on niinku myös asia, että mä oon paljon pohtinut, että miten mä osaan hellyyttä mun pojalle. Et mä en oo sille ehkä kasvanut, mun isä ei sille ehkä osoittanut niinku hellyyttä mulle. Mutta mä koen kumminkin aina, että se rakasti mua. Mutta sille se hellyyden osoitus ehkä puuttuu. Mä koen itse, sitten totta kai mun äitistä kasvatti mukaan silleen kumminkin mieheksi mut. Niin mä huomaan, että ehkä mun semmoista vahvat feministit puolet on se, että mä oon silleen tykkään osoittaa hellyyttä. Niin miten sä sit koet? Toi on hyvä kysymys, joo. Se on tosi jännä, koska tavallaan mä oon koen, että mä oon tosi hoivaava, mutta sitten kun mä niinku pääasiassa kasvataan mun tytär yksin, niin sit mun pitää olla myös tosi paljon se kuri ja rajat ja muistutus ja niinku ei ja tänne ja tonne ja niinku. Ja sit väliin luiskahtaa niinku tosi paljon siihen kovuuteen. Tai että nyt mä en oo niinku yhtään siellä pehmeästi, että tää on vaan koko ajan niinku jotakin käskyjä. Mut mulle se niinku ehkä kulminoituu semmoisen, että mä yritän aina niinku palata siihen jotenkin semmoiseen niinku halaukseen, kosketukseen ja syliin. Koska mä ajattelin, että mä oon myös semmoista sukupolvea, että ei se ole niinku koko ajan ollut semmoista sylissä olemista ja jotenkin paijaamista. Enkä mä oon ei se meilläkään ole koko ajan sitä, mutta sit mä yritän aina niinku muistaa, että jokainen halaus ja jokainen niinku hetki sylis tai että mä menen ohi, kun hän syö aamupalaa ja vaan niinku kosken siihen poskeen. Se niinku voittaisi aina sen, että mä oon vaikka 5 minuuttia sitten niinku raivonnut jostakin sukista. Tai niinku, että sillä mä pystyn aina, että tää on se, että yritän muistaa niinku palata aina niinku tähän. Ja sitten se kosketus tavallaan rauhoittaa mut myös niinku palaa jotenkin siihen, että aivan, että poski. Ja että ei ole mitään hätää. Kaupaako te niinku hellyyttä? Koetko sä tarpeeksi hellyyttä sun elämässä? Joo. Hellyyden osoitukseen? Joo. Tällä hetkellä sanon. En mä aina välttämättä ole saanut, mutta kyllä mä oon niin pian esimerkiksi saanut hellyyttä ja läheisyyttä, varsinkin äidiltä ja läheisissä. Se on tosi tärkeää, mutta sitten taas isältä en sillä tavalla, mutta sitten on ollut eri tavat näyttää sitä rakkautta. Mut, niin, en mä tiedä isyydestä itse ihan hirveästi, mutta magia kuulla ja oppia. Sille ei puhuisi isyys, vaan niin sun normin arjessa puhuu niin hellyydestä. Joo, kyllä mä... Ja koetko sä tärkeäksi? Koen tosi tärkeäksi. Kyllä mä saan silleen arjessa sitä. Mä haluan vaan tähän sanoa, että mä en saa tarpeeksi tällä hetkellä hellyyttä. Että vaikka mä puhuin, niin mä koen, että mulla on niinku vaje. Tai onhan se tosi tärkeetä. Niinku, semmonen, niinku, ihan se varmaan se kosketus. Niinku toisen ihmiskehon läheisyys. Eikä se niinku tarvi olla seksuaalista. Ja mä oon paljon sitä miettinyt. Niin kuin siinä kirjaskin, mutta jotenkin siinä, kun myös niin kuin suhteessa muihin miehiin, tavallaan mun niin kuin miespuolisiin ystäviin. Että tavallaan kun se miesten maailma on jotenkin avautunut, mulla on tullut enemmän vaikka niin kuin miespuolisiin läheisiin ystäviin. Mutta siinä on edelleen sellainen kohta, missä mä en niin kuin vaikka tiedä fyysisesti, että kuinka lähellä saa olla tai kuinka intiimiä kun miesten välinen se oleminen voi olla silloin, kun se ei ole niin kuin romanttista. Ja tulee vaan sellaisia niin kuin niinku puus, että jotenkin se niinku semmoinen tunne puuska, minkä impulssi olisi jotenkin silleen silittää poskeen tai ottaa niinku kainaloon tai pyytää, että pääseks mä. Mut sit se on varmaan semmoinen, kun puhuttiin tossa, että painaako jotain alas, niin se on semmoinen impulssi, mihin mä en usein tartu, vaan mä jotenkin vaan silleen. Miettiä, nyt sä varmaan niinku
sittenkin luulet, että kaikki on homoja. Tai siis silleen, niin kuin, että mä en uskalla aina seuraa sitä. Mm. No se. Siis no mähän on aika tämmönen halinalle. Mm. Että mä kyllä niinku, mulle hellyys on tosi tärkeää ja just se kosketus ja kaikki, niin mä aina saatan niinku ekaillakin kerralla, kun mä tapaan ihmisiä, niin saatan olla, että hei, et saaks halata tai että mä oon halaaja. Silleen mä sanon yleensä, jos joku on antanut niinku kättä, että hei, et mä oon halaaja, että haittaako. Mm. Että kyllä mä niinku, kyllä mä oon aina, mutta mä luulen, että mä oon aika paljon äitiltä just saanut. Niin, mutta onko se sitten semmoinen, kun mä rupesin äsken miettimään, kun mä sanoin, että mun feminiininen puoli on se, että onko ajan, mä tarvitsen, mutta onko se vaan sille, eihän se oo feminiininen puoli. Niin, ei. Pitäis ainakaan olla. Niin. Ja ne pitäisikin. Mutta kyllä mä oon saanut isältäkin, niin kuin varsinkin silloin nuorempana. Niin kyllä niin kuin isä on pitänyt mua tosi paljon sylissä ja antanut mulle paljon pusuja. Ja niin kuin, et kyllä mä siltäkin oon saanut tosi paljon sitä hellyyttä. Mutta sitten ehkä mitä vanhemmaksi on tullut, niin isän se tapa osoittaa rakkautta on saattanut puuttua enemmän niin kuin teoiksi. Niin kuin hellyyden osoitus. Niin. Mä muistan, että sä oot Jani puhunut, että niin kun sulle rakkaus on monimutkaista ollut aina. Mm, joo. Onko se edelleen? Ai kauhet. Niin, on se, kyllä se varmaan on. Mutta niin kuin oikein silleen sulkee silmät ja miettii, että missä mennään. Mutta onko se mennyt on se mennyt niinku eteenpäin. Joo, kyllä. Mutta että nyt mä toivottavasti löytyy joku, kenen kanssa voi harjoitella tätä muuttunutta minä. Mä en ole siis niinku parisuhteessa, mutta kauheasti niinku kiinnostaa se semmonen ehkä just nyt tässä kohtaa, että mulla on ollut tiettyjä varmaan semmosia niinku aina mihin ne suhteet jossain vaiheessa kaatuu. Mm. Että jossain vaiheessa mä vaan niinku pistän tavallaan ne hanat kiinni. On se sitten niinku puolen vuoden jälkeen tai kolmen vuoden jälkeen. Ja jotenkin aina ne kaatuu tavallaan niihin samoihin asioihin. Mm. Ja nyt mä koen, että mä oon niitä aika paljon työstänyt. Ja mulla on semmoista uskallusta ja haluaa niinku mennä vaikka niiden läpi. Mm. Et jotenkin nähdään, että se rakkaus ei ole semmoinen. Mä oon varmaan niinku luullut melkein tähän ikään asti, että se on niinku vaan semmoinen rakkaus. Ja sitten se niinku jotenkin itse kannattelee itseään. Tai se vaan jotenkin, niinku, että siihen ei saisi kuulua ikään kuin umpikujia tai... Mm. vaikeita hetkiä. Ja nehän on just niitä, missä pitäisi uskaltaa kai näyttää itsensä niin kuin vielä enemmän tai nähdä se toinen ehkä vielä inhimillisempänä ja keskeneräisempänä. Mm. Et sekin on ollut mulle oudosti, vaikka on aina kaivannut sitä sallivuutta ja semmoista, että sais olla ja sais olla keskeneräinen ja kaikki ne niin kuin näin. Ja sit varmaan juuri siksi se on ollutkin vaikea nähdä se niin kuin muissa oudosti. Niin kuin syleillä sitä, koska siihen liittyy sit varmaan itselle on liittynyt niin paljon sitä häpeää. Mm. Ja mä huomaan, että se on vanhemmuudessa ollut ihan sama, että on niin kuin pitänyt tietyllä, että mä oon niin kuin tullut tosi tietoiseksi, että vaikka että se liittyy tähän hellyyteen, että mä näen ne hellyyden osoittamisen mahdollisuuden hetket vain, jos mä luotan, että hellyys on tärkeetä. Ja jotta mä luottan, että se on tärkeää, niin mun pitää ajatella, että mä myös ansaitsen. Niin kuin, tiedättekö, että se kuuluu mulle ja hellyys on mulle tärkeää, niin sit mä niin kuin näen myös sen, että mä voin osoittaa sitä niin kuin toiselle. Mm. Mä en tiedä, saatteko kiinni, mutta täysin. Tämmösiä. Pitää löytää eka itsestään se, että voi löytää sit niin kuin niin. Muualta. Myös niin kuin ihan tosissaan. Mä oon ainakin määritellyt silleen rakkauden vähän uudella tavalla itselleni, että mitä kaikkea se on, koska aikaisemmin on määritellyt sen tosi paljon silleen, romantiikan ja seksuaalisuuden ja seksin ja kaiken tommosen kautta, niin nykyään enemmän on semmosia asioita, jotka niinku yhdistää niinku kahta ihmistä esimerkiksi. Mm. Niinku ymmärtäminen ja toisen tukeminen ja silleen, et ei ole itsekäs ja semmosia niinku kestäviä asioita. Niin sit se on loppupeleissä kyllä kuitenkin silleen aika paljon rakkautta. Niin ehkä se niinku toisen keskeneräisyyden myös hyväksyminen ja semmoinen, ja se, että molemmat on valmiita työstää sekä sen parisuhteen eteen, mutta myös oman itsensä eteen. Tai itsensä eteen. Ja mä koen, että se on tosi iso
niin kuin osa myös rakkautta. Mm. Niin ja varmasti se, että vielä tulee mieleen se, että oma story on vaikka ollut ehkä semmoinen, että on niin kuin tosi varhain ruvennut tukeutumaan kauheasti itseensä. Mm. Kun tavallaan kaksi asiaa, että okei, mun täytyy itse niin kuin jotenkin pitää itsestäni huolta, ja sitten toisaalta kaikki ei voi näyttää ulkomaailmalle, kun ei tiedä, miten ne reagoi, mm-hmm. jolloin mä jään niin kuin tavallaan tosi sinne omaan. Mm-hmm. Että mä oon niin kuin itseni joku. Niin sieltä tavallaan kasvaa ihmiseksi, joka kykenee olemaan yhteydessä muihin. Että sehän on tavallaan se vastakkainen asia, mitä tarvitaan siinä rakkaudessa. Mm-hmm. Se tuli tosta jakaa niin kuin siitä, yeah. että ei pitää asioita itsellään vaan jakaa mm. ja tuoda ne siihen niin kuin yhteiseen. Oli yeah. ne sitten konkreettisia ihan niin kuin, että haluan mennä Roomaan tai kirjoittaa kirjan mm. tai sitten, että olen masentunut. Niin kuin, mitä vaan, että, ja siinä ollaan itselle paljon opettelemista, mm. Että aha niin, että näitä kuuluu niin kuin tuoda tähän. Yep. Ja eikä niin, että mä vaikka teen sen täällä valmiiksi. Ja sitten mä tuon sen tähän. Joo, mulla on ollut kans tosi paljon opettelemista just ton kanssa, että musta tuntuu, että mä oon yrittänyt tehdä niitä valmiiksi. Niin. Ja sit se toinen ihmetteli, että mikä hitto tolla on. Joo. Niin, joo, sitä mä oon opetellut kans, että tuon ne siihen yeah. yhteiseen pöytään. Se helpottaa aika paljon sitä kommunikaatioista. Ja sit kun saa sitä ymmärrystä siellä toisen puolella, niin sehän on sitä itseäsi. Nyt hän alkoi askarella. Eikö se alkaa pitää vastaa puhelimeen? No niin. Kysymykset. Se pitää vastata. Okei. Okay. Jompikumpi. Saat ottaa plehat päähän. Fiilis. Okay. Ota fiilis. Ota fiilis. Ota Miira säkin plehat. Fiilis plehat. Mä otan tällaiset kledosplehat. Mitä pitää käyttää? Näyttää niin mä olisin jo meidän ottaa. Onks toi? Ei. Kyllä sovi tästä Matrix. No, tästä Matrix-lasit. Miten nää? Onks tää silleen nopeat? Mä otan varmaan noin. Huom, kaikki katsoja, että ei, jos ei sovi, niin ei kannata käyttää tällaisia laseja. Se ei ole välttämättä cool, mutta se voi olla, mutta se ei meinaa, että jos ne on ysäriltä tai kasarilta, että ne on aina automaattisesti, kun mennään puheluun. Kaksi vaihtoehtoa. Joo. Jompi kumpi, eikä saa selittää. Okei. Okay. Alo, mitä kuuluu? Okei, no niin ja niin. Kumpi? Se, mitä sä tarvit, vai se, mitä sä haluat elämässä? Oh my god. Mitä mä tarvii vai mitä mä haluun? Mitä mä tarviin? Matka vai päämäärä? Matka. Oot sä mieluummin mukava, mut et niin fiksu? Vai fiksu, mut et niin mukava? Fiksu, mut et niin mukava. Kyllä mä haluun, en mä tiedä. Tää on outo yhdistelmä. Siis, kyllä mä oon varmaan, tiedätkö, mukava, enkä niin fiksu. Joo. Ei. Kysymys vai vastaus? Kysymys. Haluatko tietää vai haluatko päättää? Mun täytyy varmaan myöntää, että mä haluan päättää. Nyt kaksi bonuskysymystä. Näin saa vastata. Okei. Okay. Mitä herkkyys meinaa sulle, Jani Toivon? Mitä herkkyys meinaa mulle? Se on mulle läsnäoloa, kuuntelemista. Rehellisyyttä. Viimeinen kysymys. Milloin sä muistat tehneesi elämän ekan oman päätöksen? Mä luulen, että mun eka oma päätös on ollut, että mä haluun mennä lepakkoon Aira Samuliinin tanssikoulun diskotanssikurssille. Ja mä oon ollut tokalla. Ja mä halusin sitä. Ja I worked hard. Koska äitillä oli tosi vähän rahaa ja ne tunnit maksoi tosi paljon. Mut sit me saatiin semmonen diili aikaan. Mä lupasin siivota ja laittaa ruokaa. Me tehtiin joku niinku sopimus, joo, millä mä vähän sit tein jotain veroskia ja näin. Vitsi, noin on ollut suosittuja tunteja. Mä muistan, Hyvinkälki oli noin. Mä olin kattoo, kun mun siskot oli siellä. Joo, joo. Olisikohan siis niitä nykyään vielä? Mulla on vähän kaikki. Mä voin viedä teille, jos se on jossain. Joo. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos tosi paljon. Hei. Kiitos. Tää on taas mikä upein, opettavaisin ja ihanin keskustelu. Kiitos Jani, että olit vieraan. Kiitos Nasin. Kiitos Miro. Kiitos Nos.
Kiitos jäbät. Kiitos teille, että loitte tämmöisen tilan. Mä tulin tänne aika silleen stressaantuneena. Mulla on nyt tosi pehmeä ja hyvä olo. Ihana kuulla. Ihan kuulla. Kiitos Jani. Kiitos. Kiitos. Ja kiitos kaikille katsojille, kuulijoille. Palataan ensi viikolla uuden jakson. Kerro. Come on!